olisi jakso 14, jos oikein muistan, ja ajelin tänne Joensuuhun. Olisi raskaan sarjan mestari vieraana. Kerropas, kuka oot, jos ei tunnista. Nykyisiä sanontoja taittaa olla nämä minun ölähykset, että os. Mr. O, eli Ovaskasen Mikko. Kaikki tietää, miehet kadehtii ja naiset ihailee. No niille puhuin hyvä äsken. Joo. Tervetuloa Joensuuhun susirajalle. Kiitoksia. Tänne ajeltiin tänään. Kerro vähän itsestä. Sä oot kehorakennuksessa kilpailu ja en tiedä, nuori kansa ei välttämättä tiedä, mutta niin kun, milloin sä oot viimeksi kisannut? Joo, eli nämä on 81 syntynyt, kesällä tulee 42 ikää täyteen ja viimeisen kisa oli 2016, 7 vuottahan tästä tulee. Joo. Ja miten se meni viimeinen kisa sulle? Silloin olin 5. raskassa sarjassa. Nehän sanoi, että se olisi ollut se kaikkien aikojen line-up, kun Halmo voitti. Ja joo. Nyt en sitten ole varma näistä, miten nämä meni. Oliko Vilenius 2? Joo. Oliko Jaukkuri 3? Ei kun Kille 3, Jaukkuri 4 ja minä 5. Olikohan näin? Joo. Siinä on ollut hyviä. Nimiä. Ja kuuesko oli sitten tämä meidän huilunsoittaja katolla, tämä sanopas nyt. Se Vainio. Vainio. Okay. Muistaakseni näin. Älkää ampuko, jos en muista, mutta itseäni paremmille hävisin. Oliko kunto niin kuin siinä semmoinen tavallaan? No läski. muuten ihan kohdalla, mutta ei se ollut ihan se viimeisin kireys, että ei sillä pärjännyt sillä kireydellä. Etenkään takapuolen kireys, niin ei ollut lähellekään sitä tasoa kuin tuota muilla. Mutta se mikä siinä yllätti, niin kuin aina on sanottu, että on paskat jalat ja muuta, niin siitä kun katsotaan line-upia, niin ei oo, vaikka on kaikista pisin, Vileniusta hittaa ja olla pikkusen pitempi, niin joo. Kyllä ne on kaikki, koko oli ihan leveys etenkin ja etuasennot, niin ihan vertailukelepusta, sivuasennot, luonnollisesti se paksuus jääpi sitten pitempänä, niin muista jälkeen. Minkäs mittainen sä oot? 180. Joo. Ja meidän paino on siellä vähän alta 100, varmaan 99, jotta olisiko ollut kisapaino. Joo. Jos mietitään silleenpäin, että kun sä oot tuohon kisaamiseen lähtenyt, niin milloin sulla on ekaa kisaa ollut? 2011. Olin joo. 30 olin täyttänyt, kun oli eka kisa. Reinivuosia takana oli jo 2011, jos eka kilpailu, niin reinivuodet lasken vuodesta 1998, eli 13 vuotta oli reiniä takana ennen kuin ensimmäisen kissa. Joo. Kehonrakennuskissa. Kävin minä siitä vuotta aikaisemmin niin viranomaisten penkkipunneruskilpailussa. Niin sä olit penkissäkin saanut, mä niin, se oli silloin viranomaisin kakkonen sarjassa alle 110 kiloa tuloksella 200 ja raakapenkkikisa. Joo. Niin siellä oli viranomaisissa kuule paukkuja aika paljon porukalla. Eli minä olin aika alipainoinen, painoin vain 102,5 ja alle 110 sarja, mutta se voittaja otti 220 minun mielestä ja raakakisa. Alle 90 otti voittaja 210. Aika kuvia on. Ihan järkittävän, eli viranomaiset, tulli, raja, poliisi, vanginvartijat. Niin. Joo. Mutta se kertoo tuosta siitä minun, minkälainen mentaliteetti mulla noihin kisahommiin. Niin kuin sanoin, ensimmäisiin kehokisoihin 13 vuotta reeniä takana. Tuohon viranomaispenkkipunneruskilpailuin lähin, kun olin kahtonut edellisvuoden tuloksia. Silloin oli paras tulos, tai kaikkien aikojen paras tulos oli 180 kiloa minun sarjassa. Minähän tein sillä sarjaa reeneissä. Niin kun minä olin sen nostanut yli 20 kiloa voittajasta reeneissä, niin silloin minä ajattelin, että nyt voisi lähteä, niin ei hävetä. Niin. Sitä ennen ei ollut kukaan nostanut ikinä 200 kisoissa, niin sinä vuonna 5 ihmistä nosti yli 200. Joo. Ja tulin toiseksi, mutta että siinä on se mentaliteetti, millä itse tuli lähettyä, eli sitä minä en suosittele kenellekään, että menkää nyt helvetissä kissaamaan, jos siltä tuntuu. Hankkikaa sitä ennen hyvät valmentajat ja ohjeet, että tiedätte mitä teette, mutta niin ei sitä kisaamista kannata sen takia
jättää tekemättä, että niin... Liian raaka itselleen, joo. Ja. Mutta joo, 2011 Jerryn valmennukseen 2009. Joo, mitä se eka visa meni? Novisien SM1 ja raskassa joo. Sitten, ei raskassa, kun alle 90 oli nelonen. Etkö sä 13 voittanut raskaita? Joo. Etkö sä overallikin voittanut sen? Voitin. Joo. Ja sitten 2015 voitin kansan raskaa, mutta silloin overallia en voittanut. Eli SM:iä niin kuin neljähän siellä on. Joo. 11, 13, 15, 16. 11 voitto, novisien voitto. Joo. Ja se oli oikeastaan, voisin senkin novisien SM-voitto. Ja sitten oli 2013 raskaan voitto ja overall ja 2015 raskaan voitto ja 2016 viies. Ja silloin 2011 yleisessä sarjassa oli alle 90 kilon sarjassa, niin neljäs. Halmo voitti. Halmolle vaan terveisiä. Siinä on yksi harvoista, ketä en ole ikinä voittanut. Halmo voitti. Oliko kakkosena oli tuo Tommi. Sanoppas nyt Tommi Riihimäen Tommi. Meidän Tommi, joka Heinosen Tommi. Niin joo, kisannut. Aina kunnossa. Niin. Ja Mursun Ilkka oli kolmas. Minä olin neljäs. Se on voimannostopuolta. Niin, oli silloin aikaisemmin ja sitten se kisasi siinä. Ilkka oli tosi lahjakas. Joo. Lahjakas ja tota. Mutta Tommin on sen jälkeen, oliko 2015, niin Tommi on voittanut, mutta niin tota, Halmoa en ole. Enkä voita. Muuta kuin ulkonäössä. Me ollaan Antin kanssa aina välillisesti niin tota, aina noiden ryhmäkeskustelijoiden kanssa tekemisissä. Antti on hyvä tyyppi. No sieltä on varmaan tullut muutakin niin kuin hyviä. On. Minkälainen se on se ilmapiiri siinä, vaikka kun teilläkin on rennanolosta porukkaa siellä, kun on lähtenyt kisaan, niin minkälainen, lentääkö siellä hyvät jutut? Onhan se, pakkohan se on vain sanoa, että niin tota, eihän kaikkien kanssa synkkaa samalla tavalla. Ei. Ja täytyy sanoa, että minä olen ollut takahuoneessa, jos en ole itse ollut kisaamassa, niin monen eri lajien kisoissa ja voimamiesympyröissä se on paljon avoimempaa ja reilumpaa minusta kuin bodyympyröissä. Että valitettavasti bodyympyrät on, kun laji on tämmöinen mikä on, niin siellä on monella näköistä taapertajia kyllä sitten, että kun se vähän mennään hakkeen sinne semmoista narsistisia piirteitä sitten olevia ihmisiä siihen lajin pariin, niin kaikkien kanssa ei tule yhtä hyvin, tai kaikkien kanssa tulee toimeen, mutta se, että kenen kanssa synkkaa hyvin, niin se on sitten vähän niin, se on kyllä erilaisia. Niin kuin... Sieltä varmasti nousee semmoisia itsekeskeisiä ihmisiä. Niin, niitäkin joo. Se on tietysti että... luonteen piirre sekin, mutta se on tietysti, jos on täysin vastakohta säkin sen vaikutat olevan. Niin, minä vähän erilainen. Vähän, että on hirveän narsistisen oloinen kaveri. Mutta niin... tota, joo, meillä on tuo meidän allianseksihan sitä sanotaankin, niin tota, se kaveriporukka on pitänyt kiinni aina, niin tota, varmaan nyt tulee melkein kohta kymmenkunta vuotta. Joo. Kymmenkunta vuotta, niin siinä on Pöyhiän Paulia ja Halmoa ja Kohosen Tonia ja minä ja Pekka ja niin tota Anton Tammelin ja ja Moilasen Tommi on sitten, Tommi on taitaa olla ainut, joka ei ole siitä porukasta kilpailu, mutta niin, mutta fiksuin meistä lakimies. Tota, minkälainen fiilis siitä jäi ekaa kisoista, kun sä kävit siinä, oliko semmoinen, että sä voitit tietenkin se noviisien homma, niin jäikö siitä semmoinen, että tätä jatketaan? Jäi, se sain aika hyvät palautteet siitä, tietysti kun sitä menin sinne, niin sitähän jännitti aika paljon. Varmaan. Paljon, kun ensimmäinen kilpailu oli. Niin. Ja ensimmäinen, mikä siinä tuli, niin kaveri laittoi tuota väliajalla, kun eka kierros oli ohi, niin laittoi viestin mulle, että sä oot ylivoimainen. Joo. Silloin rentoutui vasta, tajusin, että he, tässähän taittaa pärjätä, koska fiilikset oli semmosia, kun menit tuolla punnitustilaisuudessa, niin siellä katsoit, kun porukka häittää, että ei herran jumala, nämä on ihan älyttömiä. Kato, kun siellä oli yleisen sarjan, eli oli noviisi ja yleinen sarja. Ja yleisen sarjan kisaajat on aikaisemmin kisanneita. No kyllä. Niin ne näytti kauheita kaapeilta, kaikki ihan älyttömän kokoisilta, vaikka ne ei ollutkaan minun sarjassa, minä vaan mietin, että ei mene tuommoisia, kyllä tulee ikinä pärjäämään. No niillähän pyyhki sitten myöhemmin lattiaa kuin punatukkaisella ottalapsella. Yhtä helppoa. Niin. Mutta tuota, niin muistan vaan, ja sitten noviisit oli, kaikki painoluokat oli samassa.
Niin nä, sitten minä näinhän minä, että siellä oli itteni pienempiä, mutta kun kaikki näytti niin kirreiltä, että ei tule, ei, ei mitään. Ja huoltaja oli hiljainen, kun ne tota, hotellilta mentiin sinne tai, ja meni hiljaiseksi, että tässäkö se kunto suli nyt tässä, tässä ja tuota. Mutta sitten kun kaveri sanoi, että se ylivoimainen, niin ei rentoutui se fiilis siinä ja se poseeraaminen rentoutui. Ja, ei mitään, sehän oli voitto täysin tuomarin ääni. Ja jälkeenpäin, kun on ollut siinä tuomaristossa, joka oli puheessa, niin tuota, ootahan nyt, kun en muistasin tämän tuomarin nimenkään, en nyt muista tähän hätään, mutta sen tunsin hänet, hänet niin tuota, se sanoi, hänen kauttaan tuli ja muut tuomarit oli sanonut, että ei tuommoista novisikilpailua tehnyt kukaan muu kuin Savolaisen Marko ja Vilposen Timo aikana, että se oli niin raju ero kyllä muihin. Kun minä painoin 91 kiloa siellä lavalla ja sitten tietysti kun kontrasti oli suuri, kun oli kaikki painoluokat samassa, niin ne oli pienempiä sitten ja löysempiä vielä muut, niin se oli hirveä se kontrasti siihen muihin. Ja sitten se yleinen sarjakka, niin tota, sit kun tasaisella niin sanotusti tavattiin tuolla muissa kisoissa, niin nehän jäi sitten karsinnoista ulos. Että niin sulla oli siinä 30 ikäisenä? Niin. Joo. Ja milloin sä menit niin kuin siihen openiin tai ukkojen puolelle tavallaan siihen? Niin kuin se oli sitten siitä, se oli sitten, kato, novisikisoista ei mennyt kuin pari viikkoa. Se, eli se novisikisat niin oli niin kuin karsinnat. Niin joo, onko ne vielä siinä? Ei ole novisia olemassakaan. Enää karsintakisat on, mutta noviseja ei ole enää. Eikös pari vuotta sitten ollut vielä niin kuin Jyväskylässäkin tai muutama vuosi sitten? Karsinnaksi on aina ollut ja sitten, tota, mutta jos joku haluaa sanoa, että on ekakertalaisena voittanut jonkun kisan, niin hän joutuu itse itseensä vähän niin kuin nostamaan ylöspäin. Että sitä novisi, se on niin kuin tavallaan se sarja unohdettu poikki, että jos se kisaat, niin sinä menet sinne, olitpa ekakertalainen tai et, niin se oot samassa rivissä muiden kanssa. No tavallaan se vaan voi olla silleen, se noviisi homma niin kuin sen kisaa kokemuksen kannalta niin, se itsevarmuus siinä, että onko siihen lajiin rahkeita. Niin. Ja sitten sinne saattaa moni mennä, niin kuin tuo Jerry Ossikin puhui, kun puhuttiin silloin, tehtiin edelleen tuo jakso, että sekin, kun se eka kerran voitti sen, niin se, että otettiin kahteen vertaan, tai niin kuin voittajien kanssa vertailu, oliko se Hakala Juhan kanssa otettu, niin se oli miettinyt, että mitä sinä tässä tekee, tähän mä mikä se homma tämä on, kun ei tiedä tavallaan, mitä se kisaaminen, mitä se tarkoittaa niin sellaista siihen kahdennossa, niin tavallaan se kokemus siinä tavallaan. Joo, se oli tosi se hyvä ja videolla näkyy kanssa, kun Mike oli kuvaamassa sitä ja niin, eihän minua kukaan kato tiennyt silloin. Niin tota, ollut videolla kun kuvaa. Mikähän minun numero oli, olisiko vaikka numero 43 tai 42, niin kylälleen kuvaa. Numero 42, morjens, mitkä massat. Joo, se on se kisa näkyy minunkin YouTube-kanavalla, on muutamia vertailuja, niin onhan se tosi juttu, että onhan siinä. Niin. Niin tuota, aikamoinen se kontrasti, niin se antoi kyllä mukavan potkun siihen hommaan, joo. Että vaikka sitä sitten alle 90 menikin ja 1,80 kun pitkä, niin aika hoikkahan sitä. En tiedä ketään, kuka pärjäisi alle 9 näin pitkänä, niin sillä tavalla olisi pärjännyt, mutta se rakenne niin paljon sitten. Niin, kyllä on tietysti hartialinen sulla hyvin ja niin, tota, se tuo sitä illuusio siihen. Joo, sitten rakenteesta tulihin mieleen, sekin on hauska. Että minä olen ymmärtänyt sen silloin jo nuorempana. Kun me näin kavereita, silloin kun jo tunsin porukkaa, jotka kävi kisoissa, niin vaikka ei itse ollutkaan kisoihin menossa, niin me tiesin sen, että me näytän jotenkin paremmalta ilman paitaa kuin nämä. Kun sitähän se siis on, että K.P. Oorama aikoinaan kirjoitti minun fysiikasta, että sarjakuvamainen fysiikka, eli niin kuin sarjakuva sankarihahmo. Nehän on niin kuvattu aina semmoiseksi, eli nehän ei näytä miltä liharekoilta, vaan nehän näyttää semmoiselta sporttisen lihaksikkaalta. Niin, ja just keskivartalon niin osassa. Niin, ymmärsin sen, että se on, mutta ei sitä silloin niin kuin, totta kai tietenkään, että eihän. Mutta jotenkin sen tajusi, että joo, näin ehkä on, mutta ei vaan hyväksynyt sitä. Niin. Sitten ennen vasta, kun rupesi kissaamaan ja sai sitä palautetta vähän itsensä viisaammalta, että kyllä se niin varmaan on. Niin, ja eikä se sitten hyvääkään ole, jos sitä menee ihan hattuun joku, että se on vaikka hyvä, että voi pärjätä jossain lajissa, niin sitten siellä niin että leuka pystyssä, että sarjakuvakisaa ja siellä. Se on vähän enemmän, että pysyykin nöyränä, niin se auttaa niin, kestää huunia siihen ja sitä kautta on se varmaan tullut onnistuminen. Sä niinku
raskaan voitit silloin 2013, niin joo, minkälainen kisa se silloin oli? Ketä siinä oli muistaa kanssa kisaa? Siinä oli Kille, Kujalan Kille oli, joo. Ja Kille voitin nippanappa siinä. Se oli tästä taas, niin vapaarissa menin pisteellä ohi. Vapaari vaikuttaa kuitenkin sen verran, että niin tuota, vaikka se oli niin paljon isompi ero tuli siihen, että niin tuota, ne pistetti ja sillä perusteella sain sen voiton. Niin. Joo. Kaksi välivuotta edellisestä kisasta piin siinä, tai siis yhden välivuoden. Paino oli 97,9 taisi olla sitten, että se niin kuin yli 10 kiloa sitä SM:stä. 2011 alle 9 SM:stä tuli 10 kiloa sitten siihen kissaan. Ja joo, eli Kille kakkosena, sitten siellä oli, ketähän siellä oli. Se line-up oli vähän semmoinen, niin kuin taas on näitä puheita, itsekin muistan, kun niitä sitten puhuttiin, että ne on eipä ollut kummonen line-up. No ei varmaan olekaan, eihän tuo Killekään ole nykyään kuin ammattilainen. Niin, se on vähän, että monesta on kuitenkin tullut sitten niin kuin oma pro-puolellekin lähtenyt. Mut joo, ei ollut tosissaan, kisaajia oli, ei ollut raskassa kuin 6, eli kaikki pääsi suoraan finaaliin. Eli silloin oli sinä vuonna vähän kisaajia, ja se oli sitä aikaa, kun kisattiin, niin raskaan kisaajia, ja yleisestikin kisaajia oli paljon vähemmän kuin nykyään. Niin, ehkä, onko se sitten, mikä siinä on erilaista nykyään, mennäänkö ne pienemmällä kynnyksellä vai onko se, kun ei ole sitä noviisi hommaa, niin sitten sinne mennään suoraan vähän? Sekin voi olla ja varmaan pienemmällä kynnyksellä ja pikkusen ammattimaisemmaksi muuttunut on valmennusta enemmän ja tietoa saatavilla enemmän ja erilaisia sarjoja enemmän, on eri lajeja erilaisia. Niin se on kyllä totta. Vähän se kynnys sitten, ja se tullut enempi semmoiseksi, että näkyy enemmän, niin ihmiset sitten kissaa enempi. Niin kyllä. Se on tietysti hyväkin juttu lajin kannalta, että se kilpaillaan siinä. Mutta mitä mieltä sä oot niinku siitä lajin tasosta, vaikka S-tasosta nyt? Onko se minkälainen? Jos sä miettisit, että sä olisit nyt parhaassa kunnossa, mitä sä oot ollut, niin miten sä kokisit, että hymyilee heti? Lattia tehdä sillä pyyhit. Niin, että olisiko se niinku... Ei, kyllähän on todella... Kontrastia on vain tullut enemmän, kun kisaajia on paljon, niin kunnot on sitten... Siellä on tosi heikkoa kuntoa sitten myöskin. Ja sitten siellä tosissaan sitten siihen, kun se kontrasti on semmoinen, niin sitten semmoinenkin keskikova kunto niin erottuu aika hyvin joukosta. Ja sitten luonnollisesti, kellä on tosissaan kunto, niin on. Niin. Vaikka minäkin silloin sanoin, että se 2016 kisa oli, että olin sieltä löysä taakka, mutta kaikilla meillä jonkunlaiset urat oli finaalissa persessä. 6 kappaletta tyyppejä ja esimerkiksi tiedät Vainion, niin sillä on tosissaan perässä. Niin Vainio oli kutonen. Niin. Mulla ei ollut ihan niin säikkeellä, mutta ja oli vitonen, mutta sitten kaikki muut Killet ja Jaukkurin, Halmo, kaikilla oli niin ihan säikkeellä ne perset, että silloin oli tosi kovassa kunnossa siihen osallistujamäärään kyllä sitten se porukka, mutta että se osallistujamäärä on tuonut sitä, että sitten. Ja sitten tietysti, jos ei ole lihasmassa ihan vielä kypsynyt semmoiseksi, niin se eikä ole niitä vuosia takana, niin ei ehkä pääsekään semmoiseen. Niin, semmoiseen on niin. Kunnakkaan. Tuntuuko sustakin, että se niinku vuosi vuodelta sitten tavallaan, se, kyllähän se vaikka paino olisi ylempänä, niin se vaan kivistyy se kunto siihen. Kyllä se on, kyllähän se on. Ja kato, kun reenaa. Niin, ja tarkemmin tekee kaikki offit ja kaikki, eikä päästä sitä. Mutta se, että kuka pääsee ekalla dietillä ikinään hyvään huippuun kuntoon, niin sekin, se voi olla, minä luulen, että siinä on myöskin osa lahjakkuudesta, että kaikki kyllä. Ei pääse, kun ei löyä keinoja ja muita, ei saata löytyä sitä, että millä, ja kaikki ei pääse siltikään. Niin. Jos ajatellaan nyt otetta vielä pois se, että kellä pää, se pitää ottaa huomioon, että se on päälle tosi tiukkaa hommaa loppujen lopuksi, että sitä ei tajuakaan ennen kuin jälkeenpäin miettii, että mitä sitä siinä käypi kuitenkin niin tiukilla. Niin, että se kun otetaan pois, jos sen kaikki kestää, niin sitten vielä sitten, että mikä se on se genetiikka siihen hommaan. Niin ja kyllähän se jollakin tapaa on isosti myös geneettistä, että miten se tavallaan kuntokin kuivahtaa. Niin kyllä. Ei sitä... Ei se vaan ihan ole silleen, että mennään raskaaseen ja siellä on kaikki kireinen. Niin. Se, että iso lihasmassa tai iso massa on varmaan helpompi tuoda sinne, kun se kireä hyvää kuntoa. Mm.
Kyllähän moni kyllä tulee painavana, mutta onko se, mietitsä sitä painoa sitten, että paljon sun pitääkö olla mahdollisimman painavaksi? Joo, tuo on hauska ajattelutapa. Silloin nuorempana niin offilla mietin kyllä mahdollisimman ylös, koska se toimi aina kun vein sitä, mitä ylemmäs vein, niin sitä kovempi oli kisapaino, mutta niin, ei loppua kohden. Mutta niin, sitten siinä tuli äly mukaan jossain vaiheessa, mutta niin dietilän koskaan. Aina mitä alemmas, niin sitä parempi. Aina. Ja me väitän, että se on siinä vaiheessa, kun pyörittää vielä tuolla noin 100 kiloa ja alle, niin sitä paremmalta. Mutta sitten kun mennään noihin tosi isoihin ukkoihin, siellä on jo nestettä niin paljon, jos se ajettaa oikein sen kohtaan lihaksen sisään päässä, niin siellä voi olla 5 kilon painoeroja. Ja se kunto voi olla terävempi, kun oot painavempi. Tonillahan taisi olla silleensä Kohosen Tonilla, kun se voitti sen proon, niin sehän oli paljon painavempi siellä ja terävempi. Kun mennään oikeasti isoihin ukkoihin, niin se ei päde samalla tavalla, mutta noin niin kuin yleissääntönä, niin dietti mulla oli joka ikinen päivä, kun oli paino alempana, niin kunto oli parempi. Niin, ja sitten se rupeaa vetäytyä sullakin, kun vyötärö menee hoikossa. Mittaisi tämä vyötäröympäristö? Niin en ole mittaillut. Ei se varmaan hirveän paksu sullakaan ollut niin kisakunnassa. En tiedä, sehän on kappea tälleen sivusuunnassa, ei se nyt näin ole kauhean kappea, tietysti on niin leveät hartiat. Niin se tuo illuus. Niin, mutta että, siis kappeempi saisi olla näinkin päin, mutta joo, kyllä se aika kappeeksi se meni, mutta ei mikään varmaan mielittömiä, mitä joillakin on 70 senttiä. Mutta sitten jos sä miettisit senkin, että sä olisit vaikka 10 kiloa painavampi, että se olisi siinä torsossa se massa, niin sä näyttäisit huonommalta. Niin. Tavalla, vaikka sä olisit 10 kiloa painavampi. Tuleeko se niin kuin monesti sit se massan hankinta niin kuin sen laadun kustannuksella, että sitten kun älyttömän isot ruokamäärät, just kun lähdetään raskassa vaikka nostottaa sitä massaa, niin meneekö se niin kuin takapakkia se fysiikka, vaikka sä olisit tavallaan isompi sit lavaa kunnossa, niin miten sä itse näkisit sen? Niin, kyllähän se voi mennä ja sen takia, siksi minä luulen, että siinä on yksi syy, minkä takia se tuli se Classic Physique lajiin kokonaan. Kun arvelen mietittää Big Ramit ja muut, niin eihän ne, kun laitetaan panssaria vaan mun kanssa viereen, niin ei tunnista kumpi on kumpi. Molemmat on ruskeita kisakunnossa. Niin, siis se rami on ihan järkyttävä. Niin, ne on niin jäätävän kokoisia, että vaikka olisikin vyötärö-hartialinja kohdalla, niin silti jos ne on älyttömän isot molemmat, niin niin onhan se selvä, että jossain vaiheessa se kääntyy jo vähän itsensä vastaan, niin kuin minun näkökulmassa, mutta sitten taas jos ajatellaan, mikä lajin kriteeri on, että niin olla lihaksia ja rasvattomassa kunnossa, niin senhän ne toteuttaa kyllä, mutta sitten jos se ajatellaan siihen, että halutaan sinne semmoista supersankarimaista fysiikkaa tai semmoista, että näyttää todella niin kuin esteettiseltäkin silmään, niin sitten se kääntyy jossain vaiheessa luonnollisesti niin vasta. Että mikähän se voisi olla? Kyllähän miettii paljon, kun se on tämä Bumsteadi. Se on 185 pitkä ja taitaa olla 110 luokkaa, kun sillä on kisapainot, että ei ne ihan pieniä jätkiä. Se on varmaan jotain vähän allekin. Niin, jotain semmosia. Mä luulen, että vaikka se olisi jossain Openin puolella, niin ei se kovin pienen näköinen siellä olisi niin kuin monen vieressä. Se on oikeasti varmaan, sehän on niin kuin hämäävän raamikas jätkä. Niinhän se on pitkä. Mutta sitten kun taas puhutaan paljon, kun rämi on pitkä, 107, onko se 108, mutta kisapaino 130 vittu vai mitä ne on. Niin se, ne on nähnyt livenäkin? En. Me nähtiin, kun mä käytiin Dupaassa ne rämi. Siis se oikeasti, kun se istuu, niin se on 2 kertaa leveämpi kuin normaali ihminen. Niin se on sitten, ne on todella kovia. Todella kovia ja sitten ne siellä ne lihasmassat ja painot, niin on se selvä, että se eihän se millään pysy sitten. Niin tavallaan myös lähtee sitten vyötäistäkin vähän pois. Mutta nythän oli sitten Olympiassa kuitenkin se Hadi Tsuupani ja sitten se Derek Lunsworth, niin 2-1-2, josta tavallaan selkeästi mallikkaan. On se ja Lunsworth, niin täytyy se sanoa, että on se kyllä niin kuin todella taidokkaasti siinä pitää ja osata tehdä, kun näkee se, että se tuntuu, että se lihasmassa halusi oikein tärähtää ulos sieltä, että vielä enemmän. Niin, sitä. Varsinkin se Lunsworth. Niin. Se on siis se on ihan niin kuin jotenkin katsoa jotain reenipätkääkin, että miten voi olla noin paineisen näköinen ukko. Joo. Se on niin kuin, mutta se on niin hurjan näköinen, että en mä tiedä, onko kellään tuommoista ollut. Oli joku Phil Heath semmoinen tosi ihan älytön pyöreä, mutta tuo on jotenkin semmoinen niin niin, se on vielä semmoinen friikkisen paineinen. Niin. Niin, sillä on semmoiset oikein semmoisen offikunnan massapaineet, mutta se on kireä. Niin. Se on hurjan näköinen. Varmasti tulee ehkä sitähän ne vähän pohjustaa, että se voi niin, mutta en minä lähtisi Suomen tasolla sitä miettimään, kun
ihan turhan. Ja suoraan sanottuna Suomessakin klassikfysiikkiin lähtee ihan liikaa semmoista porukkaa, jotka vaan ei kehonrakennuslavalle ovat liian pieniä ja sitten ne menee sinne. Ei se sen laji-idea ole se. Sen laji-idea on se, että sieltä katsotaan se fysiikka kohdalle, että se näytät hyvältä, siistiltä se fysiikka. Jos sulla ei ole fysiikkaa eikä lihaksia, niin tuota, ei se ole välttämättä sekään sitten se sarja. Että jos niin. kehonrakennukseen olet liian pieni, niin kyllä se olet liian pieni sinnehin. Kyllä. Koska tuota, se rakenne ei korjaa, että kyllä se on hienoa nähdä aina, kun nähdään 100 kiloa Suomen lavalla niin tuota, kisakunnossa. Niin 100 kiloa on aina 100 kiloa. Ketkä sun mielestä on niinku hienoimpia fysiikoita, mitä sun mielestä on niinku Suomen kehonrakennuslavalla näkyy vaikka SM-tasolla? No Pekkahan on paras. Kotipohjan siis, Pekka, niin. Ja Pekka. Ei ole kovin painava, kun niin. ei kuin laatu. Ja Pekka poseeraa ihan saatana hyvin. Se on ihan järkyttävän hieno, millä tavalla se, eli kun me on nyt ollut varjo tuomaroimassa Halmon kanssa, oltiin viime vuonna, kato sitä, vedettiin se SM-kisojen tämä studio, podcast-studio okay, tavallaan niin, se, joo. mikä se nyt olikaan nimeltä se, niin se, joo. Ja siellä vähän varjotuomaroitti, niin siellä tulee sitten tarkemmin vielä katsottua niitä muita kehonrakennuksen elementtejä, se, että miltä se näyttää se esiintyminen ja niin. miten hienosti poseeraa, ne on tosi isot merkitykset. Ja sitten kun se rakenne on hyvä, niin se oikein korostuu siinä. Kyllä. Pöyhiän Pauli on se älyttömän on hieno, siinä on semmoiset niin kuin ammattilaismassat jo Paulilla. Niin ja just se on ehkä mun mielestä niin kuin, tavallaan semmoinen klassikfysiikkojen rakenne, just mitä ehkä siinä haetaan, mutta silti hyvät massat on. Kun katsot se, miten se just niin kuin vetää vakuumille vähän jossain etuposeessa ja oikein aukeaa hartioita. Joo ja sitten niin tuota, tämä kuka se olikaan, tämä Halosen Pekka, kun se nyt oli. Joo. Tosi hieno. Eikö sillä ollut joku reisireveli? Joo. Ja sitten on nämä ikävät hommat, että sit jos ei pysytä ehjänä. Ja sitten niin tota, mikä on minusta on oikeasti siistin näköistä, niin vaikka minä nyt näissä venäkin vähän kotiin päin näissä, kun näitä kavereita on, mutta Tonihan on ihan mielettömän kokoinen sonni. Sonni niin kuin livenä. Niin että onhan se ihan käsittämättömän. Niin, Suomen tasolla mun mielestä niin, ihan ylivoimaisesti isoin. Kun niin tota, ne on hienon näköisiä, mutta... Niin ja semmoinen paksuus mun mielestä. Että se, mut sit se, mietit sen tavallaan sen tyylinkin just, että kun on tosi vahva ja kontrolloi kuormat, niin se on rajun näköistä ja rajulta näyttää myös se fysiikka, kun se on paksu. Niin. Et sen se tavallaan ja ne massat vaatii. Sitten tota... Tämä Niklas, niin se Pitkänen, niinkö se nyt oli, niin ihan järkyttävän hieno on se fysiikka ja offila ja aina ja poseera, totta kai niin tota, parannettavaa kaikilla on, mutta niin tota, ja sanopas nyt tämä meidän edesmenny. Niin se Loima. Loima, niin aivan huippu ja se poseeraaminen aivan huippu. Monet kritisoi sitä, että niin tota, muun muassa, että miksi ei Pauli sitä niin kuin tuota voittanut ja tuota, tai että miksi ei ja kun on isompaa ja kirrempää ja muuta, mutta se rakenne yhdistettynä siihen esiintymiseen ja kaikkeen, niin aivan huippu. Se oli semmoinen, tai mun mielestä sitä kuvasi hyvin, semmoinen tyylikäs. Jotenkin semmoinen niin kuin tavallaan, että kun on lihasmassa hyvä ja sitten on niin kuin, tavallaan, kyllähän kehorakenteesta herkästi tulee, jos vaikka lajia ei seuraa, niin katsoo silleen. Hurjan näköinen, mutta se oli semmoinen, kun sä kattosit, että onpa siisti näköinen. Niin. Siitä tulee ehkä semmoinen fiilis. Joo, ja fiilis. Just kaikkea sitten on hyvä, niin mitä tuomaretkin, jos minkä kerkiin jäävät, mutta eten tälleen varjotuomarina, niin oli mukava kahtoa, mitä ihmiset näyttää. Tuomaret on kahtoa myös tämän aina, mutta kun kävellään lavalle, kun sä kävelet ihan rennosti sinne, niin sä näet siinä jo sen, mitä on ukot kunnossa ja miltä se fysiikka näyttää, kun se pyörähtää siihen. Minä muun muassa, kun poseerausvalmennuksia jos tein, niin me seuraa aina, kun se heittää vaatteitaan, tai valmennettava heittää vaatteita, niin näkee jo siinä sitä kireyttä. Niin. Ja saattaa olla, että moni pilaa vähän sitä niin tuota, kuntoa ja muuta, niin saattaa, että ei osaa poseerata hyvin. Niin. Ja sitten siellä takana rivissä, kun toiset on tälleen rennosti osaa vaan olla ja sulla on tyylikäs
tyylikäs fysiikka, pikkusen spennaat siinä vielä, niin näyttää ihan järkyttävän hyvältä siellä. Kun versus se, että jos joku on ja ihan mahaa pitkällä löllättää siellä, niin niin. niin. Että se pitäisi koko ajan ajatella, että koko ajan niin koittaa näyttää niin parhaimmalta. Niin, kyllä. Kyllä. Ja sitten kun kellään ne on kohdalla, niin se osaa olla aika rennostikin pysty siellä olemaan, niin se näyttää todella tyylikkä. No Pekka on hyvä esimerkki mun mielestä siitä, jos on, katsoin, on. Silleen, tavallaan just kun katsoin niin, kuvia, niin näyttää, niin se näyttää, että ei ole rennosti vaikka rentoutuu. Niin. Se on niinku, mutta harjoittelit sä paljon sitä niinku aikanaan, kun sä kisoihin, niin mietit sä tuommoista, vaan oot sä tajunnut nyt ruveta miettimään? Mietin ja minä olen ollut aina semmoinen, että peilin ohi, kehorakentaja ei pitäisi mennä peilin ohi ikinä poseeraa, mutta että se on, jos sä oot siinä lajissa, niin poseeraa. Niin. Mulla ei minua kukka koskaan neuvonut, mutta minä vain aika paljon niitä reenasin. Paljon parempi olisin tänä päivänä kuin mitä silloin alkuaikana. Se kehittyi tosi paljon sinne. Niin mutta ne perusjutut oli yllättävän hyvin hanskassa. Ja sitten sit se esiintyminen oli kanssa. Että se oli, kun sen jälkeen, kun pääsi siitä ekan kisan jännittämisestä ja siitä, kun sai tietää, että tässä hommassa on hyvä, niin minä heitin semmoisen perussuomalaisen nöyryyden pikkuseen pois siinä vaiheessa, kun lavalle mentiin. Lavalle, kun rappusia nousti, niin minä tein tämmöisen varjo, pumppasin itselleni nämä melonit kainalla ja sanoin, että itselleni että luvan kanssa nyt saa pullistella. Niin. Ja menin pikkusen silleensä, että hei, täällä ei ole kuin hopetajaossa semmoisella asenteella. Niin, se näkyy siellä lavalla sit semmoisena itsevarmuutena ja sitten kun sulla on vähän semmoinen, niin sä osaat vähän rennommin vettää sitä hommaa. Niin, varmasti. Oli siellä Halosen Matti, oli valmentajana, niin 2015 tuli ekan kierroksen jälkeen niin viesti, että ei tarvii enää lisätä itsevarmuutta, että nyt mennään jo siinä rajoilla, että, että mennään muuten jo liian. Oliko saleeteissa siellä lavalla? Niin. Mistä se tuliko se sen kautta tavallaan kun rupesi niinku tulee se fiilis, että opit sä vertaa vaikka siellä backstageillä sitten, että ei siellä vaan saa tiesit vaan, että mä oon tehnyt sun niin työn, niin justi se, ja sitten ajattelee vaikka ei voi ja sitten kun se kuuluu laji, kyllä, no yksi isoin juttu on se esiintyminen, niin esiinny siellä silleensä, että oot eduksessa. Oliko se, tuntuuko se, että sä näkyisit kunnossa, että jos sitä stressasi, oliko sulla semmosia, niin sitten kun sä olit voinut voittaa, niin oliko sulla semmosia, että joskus tuntui, että onkohan tämä nyt oli hyvä riittävä? Oli järkyttäviä. Niin, tuntuuko se, että se kunto sillä sitten? Ei. En usko, stressiä, että semmosella on mitään merkitystä, että sieltä vaan ei löydy ihan niitä kaikkia, millä saa se ihan viimeisimmän esille. 2015 minä omasta mielestäni ehkä on ollut se kaikkein paras mutta että ei ihan semmoista viimeisintä, tai sitten sekin olisi voinut vain parantua sillä, kun tosissaan vain niin epäsuhtia korjaa enempiä aikaa vaan, niin se samanlainen kuntokin olisi voinut näyttää ihan erilaiselta ajan myötä, mutta niin, en minä nyt väitä, että sillä löysäksi jäättiin, mutta takkaa mielellään olisi voinut olla pikkusen sivakampi. Eli Jerryn kanssahan mentiin kaksi ekkaa kissa 2011-2013, silloin oli selkä, oli siisti. Joo. Ja eestä pikkusen löysä. Sitten Matin kanssa mentiin seuraavat 15 ja 16 vuodet, niin sitten oli eestä kireä, mutta alaselkä jää pikkusen löysäksi. Vähän vaihtelee. 2015 ja 16 olisi voinut varmaan kovempaa diettiä vettä, koska ne ei tuntunut ihan niin tiukalta kuin Jerryn kanssa mitä oli. Että, oliko se painosta ylempänä kisossa? Olihan se. Niin kuin, no olisiko se tuntunut, että jos siinä olisi väättänyt sitä, niin sit se olisi ollut parempi kuin ehkä aiemmin. Ehkä olisi voinut olla, tai ainakin kun, että sitä olisi kärsinyt vielä enempi kärsiä versus niihin, mitä kärsi 2011 ja 2013. Että jos se on se kärsi, mutta kun sekään ei ole aina se juttu, niin, mutta olisi voinut ehkä naksun ottaa, en tiedä. Niin ja jossitellahan voi jälkikäteen, mutta tavallaan se on niin vaikea jälkeen sitten sanoa. Ja sitten siinä on se niin kynnys varmaan, että jos se menee liian niin kuin yli diettaa, niin näyttääkö se sitten semmoiselta ajokoiralta siellä lavalla, kun se siihen nähdään mitä haluaa olla, että vetääkö se niin kuin, että se, onko sulla käynyt kisoihin vaikka, että sä oot niin kuin vetänyt sen tavallaan yli sen loppuun? Ei oikeastaan, kun mulla on, minun vahvuuksia on ollut aina se paineisuus, mulla on niin kuin se ihan vakiona, että vaikka kuin vetää kuivaksi, niin se on paineinen ja täydennäköinen.
että se täyttyy. Niin, niin, tota, niin ja joo. Vaikka ei täyttänytkään, niin se okay. Oli. Miten niin, sä niin, otit niitä sitten, niin kuin, tankkas sä siihen, jos vaikka energiamäärät putosi, niin miten alas ne meni vaikka sinä ennen kisoja? Jerryn kanssa taidettiin mennä 2013 niin alle 2,5 tonninkin kaloreissa. No ei olisi vielä hirveän alhainen siihen, mitä kuulee, että jotkut väittää. Ja, mutta sitten niin, tota, Pekan kun Matin kanssa, niin taisi olla 3 tonnin, vähän 3 tonnin alapuolelle. Että koko ajan mentiin eteenpäin, mutta sillä olisi voinut vielä ehkä muutaman naksun. Sitten niin, tota, erilaisia tehtiin, viimeistelyitä tehtiin, perinteisen tyhjennystankkaukset. Ja sitten niin, tota, ihan vain se, että freesattiin sitä kroppaa ja tasaisilla kaloreilla. Joo. Kaloreilla, että ei ollut niissä missä se vaan niin tota, se pitää olla lähtökunto dietille parempi. Niin. Ja että se ei ole liian pitkä se dietti, että se jaksaa jauhaa sitä niin. Rasvaa pois sieltä ennen kuin kroppa väsyy, eli kroppan lähtökunto riittävän siisti. Niin. Esimerkiksi nyt kun 2021, 2 vuotta sitten minähän vähän siinä yrkkäili, että jos me lähden sinne niin. sinne classic fysiikki. Okay. Niin tota, meni tosi hyvin. 97 jo alkoi paino jossain vaiheessa siellä. Ja oli todella siisti jo heinäkuussa se kunto. Joo. Mutta sitten kun muuten motivaatio rakoili siihen, että kun se ei kuitenkaan ollut se. Ja sitten oikeastaan vielä viimeisimpiä piikkiä, että kun ei ole koronan takia, niin ei ollut edes liveenä sitä, että ei olisi ollut yleissä. Niin, jos olisi ollut silleen. Paskan vitut, minä tuonne lähden. Hirveän työntä. Mutta se ei ollut, se oli viimeinen tikki, mutta niin kuin, mä aina sanon, että siinä pitää olla, jos sä haluat vettää kehorakennuskisadietin, niin sulla pitää olla supermotivaatio siihen hommaan ja pelkästään vain sitä ja kaikki rakennettu sen ympärille. Niin. Jos haluaa, että siitä haluaa, että se ei ole vaan semmoinen, että no käympä vähän kokeilemassa, vaan haluat mahdollisimman hyvän tuloksen siinä, niin. Eikä jos ei ole kymmenien vuosien rutiinia. Mm. Heinosen Tommi varmaan pystyy tekemään sen, sillä on niin hyvät rutiinit siihen, niin tuota, ihan kaiken muunkin ympärille sen, mutta niin kuin itse, jos ei ole kisoja alla ollut kuin muuta, niin. Tuota. Eikö se Tommikin saa melkein joka vuosi? Onhan se 20 vuotta. Se on kulkenut. Monellakohan se, tuota, se, kun sehän jäyttikö se jo 50, että se on niin kuin nuorissa ja sitten yleinen ja alle ja yli 40 ja yli 50 kaikki kohtaan päässyt käymällä. Sä oot silleen erikoissa ammatissa, sä oot vanginvartijana ollut. Kauan sä oot sitä tehnyt? Olen aloittanut tämän tuomioni 2003, eli okay, 20 vuotta tulee niin tuota täyttä. Miten se kouluttautuminen tolle alalle, jos jotakin vaikka kiinnostaa? Se niin kuin, eli, tuolle alallehan kesävartijaksi pääsee, jos on niin sanottu järki-ihminen, eli okay. Ei ole taustaa, niin pääsee kuka vaan, totta kai nyt haastatteluita ja muiden kautta. Eli kun vanginvartijat menee kesälomille, niin sinne tarvitaan sijaisia paikalle. Okay. Että on niin hurjalta kuin se kuulostakin, että tuommoinen työpaikkana, että sinne niin voi kesätöihin ja että sinne voi tehdä töitä ihan samalla tavalla, niin se on työpaikka kuin mikäkin muukin, että jostain se on aloitettava, niin sillä tavalla minä menin 2003 kesätöihin ja 2004 olin, siinä oli, talve oli vielä koulussa, 2004 toukokuussa menin ja sen jälkeen en ole pois siitä lafkasta astunut muuta kuin käynyt sitten sen koulu. Eli moni aloittaa sillä tavalla ja sitten on Vantaalla on semmoinen kuin rikossairaamusalan koulutuskeskus, entinen okay. Vankeenhoidon koulutuskeskus, jossa käyvää, niin rikossairaamusalan perustutkinto. Minkä mittainen koulutus on? Minun aikaa se oli vuosi, josta puolet oli työharjoittelua melkein. Nykyään taitaa olla 1,5 vuotta, josta on sitten puoli vuotta ainakin työharjoittelua, eli palkallista. Okay. Joo, eli sinne pääsee tavallaan silleen, että vaikka pääseekö siihen niin kuin kesäpojaksi tai tytöksi edes kokeilemaan, niin pitääkö siinä olla se koulutus? Ei tarvitse. Ei tarvitse. Okay. Eli siihen pääsee tutustumaan. Niin. Mikäs siinä, pitääkö siinä olla täysikäinen? Joo, ja ajokortti. Okay. Ja sitten tietysti sopea pätevä alalle, että niin, työhaastatteluiden kautta. Niin. Joo. Miten sä siihen alaan tavallaan innostut? Tuliko siinä vaan kun etit kesätöitä? No, ei, mulla on sukulaisia niin tota, alalla. Okay. Niin on tiedän sitä kautta aika paljonkin, yllättävän paljonkin niin kuin sukulaisia sillä alalla. Okay. Ei välttämättä samoissa semmoisissa toimipaikoissa, mutta sitten mä reenasin jo siihen aikaan, niin tota,
vaikka punttia reenasin, minä olen se kamppailuhomma aina siellä sivussa ollut, niin reenasin tätä Hokuturo Jujutsua Joensuussa täällä. Ja siellä oli samoissa reenissä oli pari vanginvartijaa ja ne sitten sanoi, että seusta voisi olla hyvä, että haehan heille kesäksi töihin. Joo. Ja vankilat on, ne on semmoisia vanhan liiton perinteisiä paikkoja. Me soitin tammikuussa 2003 sinne vartiopäällikölle ja vartiopäällikkö sitten, että no mistä se tähän osasit tänne soittaa, että meillähän kesällä vasta niitä, että ne ilmoittaa ne vähän aikaisemmin, vähän ennen kesää sitä. Että joo, että se ja se henkilö käy samoissa reineissä ja tuo minun eno on siellä. Siellä teillä töissä. Oh, reiskako sinun eno? No tulehan tänne, niin katsotaanhan se työhaastattelu tuosta. Ja ennen vanhan 80-luvullahan pääsi töihin, jos osasi pelata lentopalloa. Niin ja sitten kun oli joku tuttu, että tuu töihin. Joo, niin nykyään, totta kai. Laitan netistä hakemaan. Joo, ja sama hommahan se on kaikkialle työhakkuhan. Aina on edukse, että jos joku tuntee sinut jo, että sinusta on, kun se tulee työhaastattelu, niin joku voi sanoa jo taustoja vähän. Että niin, minkälainen kaveri on. Niin, sinne sitä sitten on jääty. Siellä on ainakin kehuttu hyvistä puolesta, niin et päässyt hetken aikaa viihtynyt. Missä vankilassa sä oot ollut eri töissä? Pyhäselän vankilassa, suljetussa vankilassa on ollut suurimman osa, eli 2020 keväällä nyt menin sitten tuonne Juuan avovankilla. Eli suljettua sinne asti ja nyt niin avo-olosuhteessa niin 3 vuotta. Minkälaista hommaa se on niin se vuorotyötä? Joo, 3 vuoroa epäsäännöllinen, 3 vuorotyö. Joo. Tosi paljon urheilijat on tykännyt siitä alasta, koska se on fyysisesti raskasta. Niin. Ja siellä pystyt aika hyvin ruokatunneilla tekemään omaehtoisia harjoitteluita. Sillä on aika hyvät mahdollisuudet ja annetaan ihan hyvät mahdollisuudet. No tänä päivänä vähän huonommin kuin henkilökuntavajetta koko ajan, mutta siellä on niin kuin kannustetaan liikkumaan ja urheiluun. Sitten kun sulla on pitkiä vuoroja ja vapaita tulee sit suhteessa enemmän, niin se mahdollistaa hyvin sitten sen treenaamisen sitten sinne ympärille ja kaikki syömiset ja muut, kun ei siellä tarvitse ruokatuntia uhrata syömiseen, vaan syvän työaikana ja ruokatunti on sitten treenaamista varten. Teit sä sitä kisa-aikanakin ihan yhtä lailla? Tein, että sitten otin lomat, yleensä pitemmät lomat aina ennen kisoja, että sen loppuajan sai olla. Töistä vapaalla. Niin vähän kuin rupeaa käymään jäseniä. Niin ja sitten sosiaalisessa työssä niin tai ammatissa, niin sitten kun hermot kiristyy vähän muuten kuin oot syömättä, niin kaikkein paras on, kun ei hirveästi olisi kenenkään kanssa tekemisissä. Että sitä vain tulee sitten niin jyrkäksi vähän. Että. Niin totta kai nälkähän tekee niin. Se. Ei siinä ole sen kummemmin varmaan muuta kuin, kun on nälkä ja väsynyt, niin vähän. Ehkä viihtyy omissa oloissaan hyvääkin sitten kesätyössä. Minkälaista porukkaa siellä on, missä sä olet? No nyt on avolaitoksessa, niin siellä on avolaitoskelpoisia niin kuin vankeja luonnollisesti, että hyökääpi oman seulansa siihen. Eli sinnehän ei päästä edes, no riippuu tietysti tuomio, mutta yleisesti ottaa aina aloitetaan tuomio suljetusta ja sitten katsotaan se soveltuvuus, avolaitossoveltuvuus niin. Ja sitten sitä myöten kaikista rikoksista voi päästä avolaitokseen, mutta se, että millä aikaa, missä vaiheessa tuomio, niin se on sitten eri asia se. Ja Pyhäselän vankilasta sitten aasta ööhön, niin kuin on kuollakin avoimessakin aasta ööhön, mutta suljetussa sitten tietysti. Että Suomessa on eri luokituksen vankiloita kyllä, mutta kaikissa vankiloissa on niin kuin aasta ööhön, eli tarkoittaa kaikista rikoksista. Rikostyyleistä, niin. Onko se sitten vähän niin kuin kategorioitu sen mukaan, että siellä on sitten? Ei ole, että kaikkihan on ihmisiä, ei katsota, että mikä tuomio. Se on sitten eri asia, että jos et tule muiden kanssa toimeen, niin sitten joudutaan laittamaan semmoiselle osastolle, jotka ei, ja siinä voi olla sitten, että tietyn rikoksen tehneet ihmiset ei välttämättä muu yhteisö sitä hyväksy. No kaikki tietää mikä. Sitten on semmoisilla osastoilla voivat olla, jos voivat olla sitten edes keskenään sielläkään, mutta että ainahan se on, että kuitenkin pitää turvata se tuomion suorittaminen, että. Niin. Että meidän tehtävä ei ole rangaista, vaan pistää se toimeenpanna se tuomio. Joo.
Mutta kuitenkin niinku pääosin onko tuo niinku semmoista, että sieltä tulee ihan hyviä juttuja. Joo, tuleehan nyt. Hyvässä hengessä tuliksi. Ei kun käveli vaan tuosta. Joo, hyvässä hengessä sillä lailla, että se on niinku... Niin totta kai, sosiaalinen ala. Semmoinenhan se on, niinhän se metsä vastaa, kun se huudetaan. Että... No se on kyllä hyvää muutakin elämässä, että kun sä oot hyvää ja reilu muille, niin yleensä se saa. Ainakin totta kai mukaan. Sillä on tiennyt säännöt, minkä puitteissa mennä, mutta että minä aina sanon, että jos sulla tässä, mikä sulla lukee tässä rinnassa, virkanimike tai muu, niin se ei sulle sitä, vaikka auktoriteettinen ammatti olisi, niin se ei sulle sitä tuo, vaan se, että minkälainen sinä olet. Ja sitten pitäisi muistaa, että se on miesten maailma, niin, se on minusta omanlaistaan miesten kukkulan vallotusta. Siellä on jokaisella meillä oma paikkansa, olipa siellä vanki tai vartija, niin meillä on omat paikkansa niin. Siellä. Pitäisi muistaa, että he asuu siellä kuitenkin. Niin, se on vähän eri juttu kuin se, että se on vähän niin kuin kuitenkin heidän tonteillaan siellä, vaikka niin, vankilamaailmassa ollaankin, niin siellä on ihan, se on semmoinen omanlainen pienoisyhteiskunta ja siinä pärjää samalla tavalla kuin meillä miesten maailmassa muutenkin, että on reilu jätkä ja tämmöinen, niin, homma pellaa. Niin lähtökohtaisesti. Sen minkä lupaat, niin pidät. Niin. Ei rottailusta tykkää kukkaa siviilissäkin. No ei, se on kyllä totta, mutta sitä on liian paljon siviilissäkin. Se on ihan näin. No, siellä ne korostuu tuommoiset niin, pienetkin asiat ja tämmöiset sananpitämiset tosi paljon. Niin, okay. Mutta sitten kun se skaala on tosi paljon on vakavia päihdeongelmia ja arkielämäongelmia sitten kun nuorempaa kaveria ja muuta kuin on, niin siellä on jo sitten niin paljon, että tuommoinen sanan pitäminen on jo pikkujuttu, että niitä kohan nyt muuten vaan pärjäävät normiarkielämässä. Sehän se vartijan tehtävä siellä on se päiväjärjestyksen noudattaminen niin sanotusti, eli tarkoittaa sitä, että se ihminen pärjää siellä vankilassa niissä vankilaolosuhteissa. Niin. Kuin. Niin. Koska eihän, niin ja tavallaan, että eihän sillä nyt ihan, nyt, niin, kun jokainen on tottunut omalla tavallaan olemaan, niin siellä nyt on tietyt säännöt, minkä mukaan mennä ja tietyllä aikaa tehdään tiettyjä juttuja, niin vähän ohjata sitä ja tälleen. Ja sitten kun on paljon yhtä aikaa samassa paikassa, niin että siellä se rauha säilyy. Minkälaista tuolla niin kuin yleisesti, niin onko niin kuin tavallaan mielenterveysongelmia paljon. Miten onhan niitä. Niin kuin luulisin, että vankilassa korostuu, koska hyvin paljonhan niin kuin rikostaustalla ja päihetaustalla, niin se on seurausta joko siihen tai siitä. Niin. Mielenterveysongelmat, masennukset, ahdistukset, niitähän monella. Niin, on päihdetaustahan on kaikilla lähes tulkoon ja päihdeongelmahan on todella isolla osalla. Ja sitten mielenterveysongelmia luonnollisesti on etenkin tämmöistä pienempi muotoista, mitä nyt itse kelläkin varmaan alkaa olla kohta nykymaailmassa. Kyllä. Ja osa alkaa olla sen takia, kun on niin muoti hommahin jo kohta olla. Mutta niin trendaava. Niin, mutta sitten isommat luonnollisesti ihan käyvät, jos puhutaan ihan oikeasti vakavista ongelmista, niin sitähän ei olla. Sitten tuomio suoritetaan mielisairaalassa. Kyllä. Ja sitten sehän ei ole tuomio, se on vaan niin kauan kunnes kahtovat, että se voi olla lopun ikkää tai sitten se voi olla lyhempi kuin joku yleensä vakavista rikoksista, sitten semmoisia, mitä ei edes uutisista kerrota, niin. Tapauksia, joissa lapsi tappaa niin. Koko perhe, ei niitä hirveästi kirjoitella. Mut että semmoisia tapauksia on, niin, ei se vankila silloin se paikka ole, eikä että jonkun sortin hoidon kauttahan sitä pitää mennä. Niin, ja onhan nuo varmaan kuitenkin semmoisia koskettavia tapauksia, jos miettii, että lapsi tekee sen, miten se, niin, se on. Ja miten se sen tulevaisuus sitten ohjautuu tuosta. Että tuommoissa ei riitä millään tavalla itsellä ammattitaito tietenkään, kun ei ole se, mutta että se on selvää, että siellä on. Mutta että paljon kun peilailee, vähän niin kuin omia juttuja miettii, että millä tavalla itselläkin on, ja sitten mietit siihen sitä, että se voi olla paljon pahempi toisella, ja muistaa niitä, että kaikilla meillä ei ole samanlaiset lähtökohdat ollutkaan. Jos sinun on koko ikä veetty turpaan pennusta asti, niin et se osaa oikeasti tehdä mitään muuta. Se periytyy tavallaan se käyttäytymismalli ja se, ja miten se vaikuttaa kaikkeen muuhun, niin tämän tyyppisiä, niin ei aina sitten pitäisi, siellä on niin paljon niitä muuttujia, että ei voi vain sanoa, että no ihan sama kuin sanoisit masentuneelle, että no ryhdistäydy. Siinä on paljon asioita sillä tavalla, että ei voi ihan mustavalkoisesti aina ajatella. Totta kai paska on paskaa sielläkin, että kyllähän se toiset yrittää ja toiset ei yritä.
se on ihan fakta. Niin. Fakta ja tälle. Ja on totta, että tietyt tuomiot pitäisi olla kovempia. Täällä Itä-Suomessa on rikosoikeuden professori Matti Tolvanen on sanonut, että tuomio pitäisi olla semmoinen, rangaistus pitäisi olla semmoinen, että se tuntuu. Niin. Että ei sen idea ole se, että se ei tunnu. Ja Suomessahan rangaistus on vapauden menetys, ei se tarkoita, että siellä pitäisi olla kidutusmaiset ja mahdollisimman ankarat olot, vaan se vapauden menetys on meillä se rangaistus ja sillä sen mukaan sitä mennään. Niin. Mutta kyllä, monenlaista tapausta. Mulla on hyvin semmoinen, en ota minkään, halua minkäänlaista kyynistä asennetta ottaa eikä muuta, niin kuin sanoisin, että itsekin tykkään toimia sillä tavalla, että miten niin se metsä vastaa, kun sinne huudetaan ja asialliset hommat hoidetaan ja muuten ollaan kuin ellunkana. Niin. Mutta kyllä tuosta noista mielenterveysjutuista tuli mieleen, että mitä on jutellut ihan kellä on isompaakin rikostaustaa oikeasti, niin tosi monella se yhdistää se päihe ja niinhän se ongelmat on. Ja sitten mistä ne on opittu ja lähetty sille tielle, niin lapsuudesta. Niin, siellä paljon on, joo. Ne kortit tavallaan, mistä me lähdetään sitä minäkuvaa ja sitä rakentaa nuorena, niin ne on vaan aika epäreilut elämässä. Niin. Että jo yleensä semmoinen, kuka sanoo, että miten se tolleen ja helppohan se on, niin ei sillä ole sitä perspektiiviä ikinä ollut siihen tavallaan tilanteeseen, että miten se ajautuu. Niin. Mutta tietysti jossain vaiheessa elämää on jokaisella meillä se tilanne valita, että mihin suuntaan lähteekö, positiiviseen tai itselle negatiivisen suuntaan. Nimenomaan. Ja sitten se vaatii tosi isoja tiettähän normaali elämistä itse kukakin, että miten valtavia voimavaroja se vaatii, kun sit jotakin haluat jonkunlaisen muutoksen elämään tehdä yleisesti ottaen ihan ilman ongelmiakin, niin on jo aika paljon saapi tehdä töitä. Saati sitten, jos sulla on päihdeongelmaa tai tämmöistä siinä, niin sitä tukiverkostoa pitää olla. Ja jo sitten, jos mietitään valtion kustannuksia ja näitä, niin voi sanoa aina, että jos mietit, että joku kuntoutusohjelma maksaa ja mitä tämmöistä kukkahattuteuhua ja muuta maksaa niin ja niin paljon, no entäs jos säästää yhdenkään hengen? Niin, paljon se yhden ihmishengen arvo on. Niin. Jos sitä tuolla tavalla ajatellaan, niin pitäisi aina miettiä kuitenkin sitä, että ihmiselle pitäisi antaa jonkunlaiset eväät tai muuta, että pärjätä sen tuomion jälkeen, että ei palaisi samaa. Ainakin mahdollisuus siihen. Jos sitä luukutetaan vuositolokulla vaan koppiin ja piettään kuin elukkaa, niin tuleeko siitä sitten, mitä se tekee, kun pääsee siviiliin? Rupeaa tekemään töitä, niinkö? Niin, ei se tavallaan, jos ajetaan alas koko ajan siitä huonosta tilanteesta, niin se ainakaan ruokista positiivista muutosta. Että ei kaikkea kaikille tietysti, että pitää se profiloida ja katsoa, että kenellä on oikeasti siihen halua ja motivaatiota ja tämmöistä. Ja sitten lähteä sieltä pienemmästä ongelmista, niistä isoimmista ongelmista tavallaan liikkeelle, että jos siellä on ihan jo arkielämän kanssa, niin sen takia. Ja sitten keskityttää niihin ongelmiin ja pikkuhiljaa sieltä. Että siellä on moniongelmaisia ihmisiä, niin siellä on paljon asioita, mitä pitää, niin missä sitä tukea tarvitsee ja muuta, mutta että sitä kautta sitä kannattaa lähteä se. Kyllä se tarinoita tiedettä, kun vanhemmilta, jos tulee koko ajan vain selkeä, niin kuin sanoin, jos tulee koko elämänsä turpaa, niin ei se nyt sinua ehkä opeta siihen, että nyt tällä tavalla varmaan kannattaa tehdä tai muuten tulee selkeä. Niin, ei se on semmoinen, tavallaan sä pystyt kannustaa varmaan vanhempana ja ihan kaverina ja läheisenäkin ihmistä oikealle polulle, että sä voit vetää sitä alas ja se eka päätös olisi siinä ihan samaa mitä hyvää haluaa elämälle. Niin kuin tavallaan puhuttiin tuossa, kun oltiin syömässä, että se kannat semmoinen, mikä vetää sua alas elämässä, niin karsia pois, koska miettiä, että onko tietyt asiat tai ihmiset enemmän taakkaa ja ne vetää sua alas, vai haluaako ketkä oikeasti niin kuin haluaa positiivista sulle. Ja niitäkin löytyy kyllä, kun oikeasti osaa ajatella, niin kyllä. Silleen se hyvä suunta tulee, mutta siitähän se lähtee. Mun mielestä se on aina motivoivasta, ketkä on vaikka ollut ison tuomio ollut tai semmoinen kierre siinä. Ja tiedän muutamiakin semmoisia, ketkä on muuttanut ne tapaukset. Niin, ja kun pääsee irti, niin se on kannustava. Se niin kuin motivoi ja siinä on vähän tai aika paljonkin meriittiä niin kuin puhua siitä, että elämänmuutoksesta ja siitä suunnanmuutoksesta, kun on käynyt sen niin paskan läpi. Niinpä. Et tietää, että tämä ei ole järkevä, että niin siinä tulee seinä vastaan äkkiä. Se on niin laaja tuohon alue, että siitä pelkästään jo siitä kaikesta voi puhua tuosta, minkälainen ihminen on. Että niin.
Onko se laittanut sulla silleen miettiä tavallaan sitä tuommoisia ongelmia ja niiden parissa on ihmisillä päihdeongelmaa, mielenterveysongelmaa, niin onko se laittanut sitä omaa perspektiiviä elämästä ja tärkeysasioista? Mietit sä sitä niin kuin tavallaan itsekseen sitten, että miten itse aikoo tehdä järkevästi asiat tavallaan? Mietit sä nykyään sitä sillä lailla? Ei välttämättä, no totta kai, mutta tämmöiset asiat korostuu sitten vielä itselläkin, mitkä pitäisi olla minusta niin kuin niitä perusarvoja, niin kuin sanoit, että sitä mitä sanot, niin pidä sanas ja rottailut pois ja tämmöiset perusjämäkät miesroolit, kun puhutaan nyt miesvankiloista ja miesten kanssa tekemisistä, niin niiden pitäminen, niin siinä on jo hyvät raamit ruveta niin kuin yleisesti ottaen niin sosiaaliselle alalle ja sitten yleisesti toimimessa elämässä toimimisessa. Ja sitten sitä, että niin jos tuntuu siltä, että kun voi kun vittu vessapaperi loppuu ja nyt on kaikki enää pömpöpersettä, tai sitten se paperi ei ole pömpöpersettä, kun sitä ei ole, niin että onko se nyt niin iso homma sitten. Tai se, että kun minulla itselläni on aina ollut taipumuksia vähän, että rupeaa aina Suomen touhussa tympimään asioita ja kaikkea, mutta sitten pitäisi kuitenkin vähän asettaa niitä, että onko se nyt kuitenkaan sitten niin maailma kaatumassa. Niin, että on sitä rajuja tapauksia tosissa ja hyviä nousuja pois sieltä rajuista tapauksista. Niin, että semmoisia sieltä löytyy kuitenkin vaikka. Minkälaisia siellä, onko jotain, mä en tiedä, pystytään noita jakaa silleen, onko siellä jotain hauskoja kommelluksia käynyt tai tämmöisiä yleisesti? Hauskoja. Mä en tarkoita hauskoja, mutta ei tarvii mitään väkivaltajuttuja kertoa. Mutta onhan siellä, on siellä rajuja tapauksia, pitää muistaa tosissa, niin, että vankiloita on, että niin, niin. Siellähän puhutaan niin kuin vankilaslangia on rassaaminen eli, ja rassi. Rassi on niin kuin jonkunlainen teräase tehty, mistä pystytty. Kyllä. Niin, on se rajun näköistä, kun ihmisen lyyään kymmenkunta reikkää, jolla hiihtyy. Niin, ja tämän tyyppisiä tapauksia. Ja sitten niin, kovaa profiili omaavia ja isokokoisia ja vahvoja vankia ja sitten niin, siihen päihteitä sekkaa ja siihen sitten pientä konfliktitilannetta, niin onhan niitä. Niin, hankala tilanne mennä väliin. Niin, ne on semmosia, että ei se ihme ole, että niin kuin poliisilla ja viranomaisilla yleisesti ottaa, että se voimankäyttö, koulutus on isossa roolissa ja sitä pitäisi pitää sitä hitaitoa yllä, että kyllä siellä ei sitä haittaa ole, että sillä alalla on fyysinen ja on jonkunlaista toimintakykyä. Että niitä tilanteita sitten joskus tulee todella harvoin, että sen voi sanoa, niin, että kun ihmiset on siellä pääsääntöisesti selvinpäin. Toisin kuin mietitkin kapakkahommia järkkäriä, niin siinähän on pientä nahjausta vähän joka ilta, kun ihmiset on päässä. Niin alkoholi on, niin se ei sovi. Ja sitten kun perjantai-ilta, niin kyllähän silloin oli ihan tilastollisesti, kun baari ovellakin töissä itsekin oli, niin kyllähän. Niin se on paljonkin semmoista. Että kun siellä kuitenkin ihmiset on pääsääntöisesti selvinpäin ja tunnetaan jo niin pitkältä taustalta, niin sitä pystyy paljon pelaamaan sillä tuntemisella. Että se on se osastonvartija, joka on tietyllä osastolla lähes aina töissä. Niin, milloin hän on jo töissä, siinä on vastapeluri töissä, niin, hän tunnetaan kuin omat taskussa sitten se porukka. Niin. Vähän ennakoita. Niin, sillä pystyy paljon sitä. Joo. Tuntuuko, että siellä saa usein niin kuin estettyä tai semmoisia niin kuin kärjistyviä tilanteita sille, että pääsee vähän siihen? Joo, kyllä. Työ seuraatte sitä tavallaan valvomon kautta? Vai niin, tai kun siinäkin oltiin tuolla Hammaslahdessa, kun ollaan, tai vankilassa ollaan, se osastolla kun ollaan, niin se on käytännössä sulla itselläs vartijan koppi siinä ja siinä joku ovi välissä ja sitten sä näet sen osaston siinä, joka on käytävä, jossa on vaan sellin ovi ja vie. Että sinne selleihin ei tietysti nähdä, mutta kyllähän se kun tunnet sen ja ilmapiirin näet, niin. Ja kun ihmiset käy siinä asioimassa, niin sen ja sitten sanovat itsekin aina, että on sitä ja tätä ja tuota. Ja niin. Eihän sillä nyt heti kukka kenenkään silmille mene. Keskenäänhän siis vangit, enitähän siinä tulee sitä konfliktia heillä keskenään kuin että vartijoiden niin kanssa. No niin, ja eihän siinä ole mitään järkeä vartija tavallaan jotenkin kajota, koska sehän tietää, että sit se on aika pitkä se. Niin, ja meitä tulee kolmessa vuorossa aina uutta ihmistä. Niin, ja se tavallaan, että sitä tuoretta sen ihmistä, niin se vittomainen paine, niin kun koko ajan tulee kolmeen vuoroon tuoretta verta. Niin, ei se varmaan se aggression purkaminen siihen oikein helpolla. Niin, mutta että aina niitä sattuu, ja niin kuin sanoin niin, miesten maailma, niin meillähän painit aina kuuluu vähän osa-alueen. Silloin, kun sä kilpailit aktiiviaikoina, tuo työ on tuommoista aika ailahtelevaa, että siinä saattaa olla stressaava vuoro tai hyvinkin lepposa, niin
vaikuttiko se niinku siihen tavallaan sit siihen, kun se, miten se diettihomma eteni vaikka kisa-aikaa, että tuntuuko se, että se stressitaso ja unenlaatu pätki ja miten tuntuu, että vuorotyöhän saattaa vaikuttaa kuitenkin siihen, mutta tietysti kun siihen rutiinoituu. Niin. Ei kyllä ollenkaan. Stressi täytyy sanoa, että joko minä olen sinne master hallitsemaan sitä, niin. Koska aina kun niin sanotusti kongi ovet ja portti ovet sulkeutuu oven selän takana, niin työasiat unohtuu siihen. Me en ole työasioita ikinä miettinyt. Eikä tullut koskaan uniinkaan eikä mitään tämmöistä. Että joo. Se ei oo. Se millä tavalla se sanotte, että se on psyykkisesti raskasta, niin se on se, että niin tuota, se on työ, josta kiitosta harvemmin tulee. Kun sinusta tulee rutiinien orja ja sitten sulla tietyt rutiinit, se voi. Ja ei niin positiivinen ympäristö, niin se voi altistaa sille kyynistymiselle ja se tekee sitten niin kuin mikä tahansa työ, jos siellä jollain tavalla alat leipiytymään, niin sitten tulee psyykkisesti raskasta, niin tuommoisessa se korostuu. No varmasti. Pitää niin kuin omasta niin kuin tuota mielenterveydestä ja tuota psyykkisestä jaksamisesta huolta ja yleensä se tulee, kun sulla on fyysinen kunto hyvä ja teet vähän muutakin kuin pelkkää työtä elämässä aikana, niin sitten sitä jaksaa. Vuorotyöt. Niitäkin on tehnyt niin pitkään, niin sitä on jo sitten pystyy pelaamaan aika hyvin. Antaa itselleen luvan, kun sulla on yövuoro, niin sulla on se seuraava päivä vapaa siinä, niin levätä. Meillä ei ole yleisesti ottaen aikaisemmassa työvuoron, kun tein, niin ei ollut aina kuin yksi vuoro, yövuoro vaan, ja sitten se muuttui jo, että niitä ei ollut useampia putkeja, no nykyään useampi putkeja, mutta jos se on tuommoinen, että siellä on vain yksi, niin sehän ei pahasti sitä. Esimerkiksi töihin mennessä käy treenaamassa ja seuraava päivä on lepopäivä. Niin kyllä. Ja sitten lähdet taas normaali rutiinille. Niin. Miten sulla pääosin menee? Onko se niin kuin se on, sä sanoit, että se niin kuin kiertävä se vuorohomma? Niin se oli. Nyt on semmoinen, että ne on 12 tunnin vuoroja. Okei. Okay. On 12 tunnin päivävuoro ja 12 tunnin yövuoro. Okay. Että niin tota, ja niitä on sitten putke, nyt on sitten useampia. Että niin, sulla nyt niin esimerkiksi sitten. Niin, voi olla yövuoroja. Minä saan aika hyvin itse saada meillä suunnitella niitä vuoroja, niin ei ole mikään pakko ottaa. Minä pyrin siihen, että mulla on joku kaksi yövuoroa putkeen tai maksimi kolme. Joo. Että siellä voidaan tehdä semmoisia, että sulla on vaikka 5 putkea ja pitemmät vapaat, mutta minä ennemmin teen sille, että on lyhyemmät pätkät ja lyhyemmät vapaat ja lyhyemmät. Niin tota, se palaudut paremmin niissä sitten. Niin. Minkä verran sä työtunteja siihen teet? Niin no normaalitahan on sitten, ihan normityötunnithan meillä on se, mikähän se on se virallinen 38, kun se nykyään on viikko niin. Sen mukaan, mutta meillä on se 3-viikkosjakso, 6-viikkosjakso siinä, että tää tulla, se vastaa sitä vähän vajaa 40 niin kuin viikkoa, mutta ne vaihtelee. Joskus on 60 tuntia ja seuraavalla viikolla voi olla, että joku 24. Niin. Joo, se menee tavallaan sitten, että se vähän niin, mutta että mielelläni minä rakennan sen silleen, että siellä ei ole 5-12 tunnin työvuoroa putkeni niin on aika tiukka ja siihen sitten ne harja treenaamiset yhdistä. Niin treenin ehdoilla myös vähän niin kuin. Ja aivan täysin. Silleenhän se on, jos tavallaan sullekin on, vaikuttaa, että on niin tärkeä tuo. Tota, sä kisaamisen lopetit, niin mistä sulla tuli, niin kuin, rupesiko se tympiä se podauskisaaminen vai mikä tuntuuko se, että nuo kamppailuhomma kiinnostaa? Vai no mikä joo, tuli? Vähän ehkä kaikkien asioiden summa on se, että tota, ensinnäkin se rupesi vähän tuntumaan, että kun siihen panosti, totta kai vielä olisi panostanut, voinut paremmin ja fiksummin panosta, mutta teit paljon sen eteen, niin sulla jäi paljon tekemättä, niin kun tuntui, että siinä ei tullut, tuntui niin kuin muu elämä jauhovan vähän paikalla, kun menet pelkästään sen. Ja hujahtaa. Niin, niin tuntui, että siellä Herra Jumala ikätaverit painaa eilen tuota, vasemmalla ja oikealta niin tuota, koulutuksissa ja taloudellisissa asioissa ja kaikissa tämmöisiä. Sitten niitä rupesi vähän miettimään. Ja sitten tavallaan perhejuttuja vähän ei ole ehkä ollut, mulla ei ole jälkikasvua, eikä, niin, tota, mutta parisuhteessa kun oli, niin kaikkia omaa kotitaloa, asumisia ja tämmöisiä. Kyllä. Ja mulla on sitten taas semmoinen, että kun sit siinä on, kun omaa kotitalo on, niin se vaatii enempi vaivaa. Ja, tai minun, minnekä minä haluan aina sen talon, niin se vaatii enemmän vaivaa ja aikaa. Ja, että semmoisia asioita halusin sitten panostaa ja pikkusen sitä jättää sitä kisamielistä tekemistä poikkeen. Ja sitten se myöskin mahdollisti sitten sinne niitä muita harrasteita ja tämmöistä. Niin. Ja sitten kun kuitenkin, jos se kisaaminen vie aika paljon ja sitten loppujen lopuksi, jos sä mietit, että sitä ei ole niin kuin pro-puolelle tarkoitus ollut, ootko ikinä ajatellut, että tää on, mä haluan. Niin ois, kai se jos ois saamat riittänyt. Mutta oliko sulla oikeasti semmoinen olo ikinä, että mä haluan pro-kortin tai mietit sä sitä? Olihan se tavallaan, mutta että
sitä nyt vaan teki sille se, kun mitä tuli vastaan. Mutta se vähän rupesi häilymään, kato, kun Suomessa pärjäsit hyvin ja niin. Sitten maailmalla ei oikein rahkeet riittänyt. Vaihtoehdot oli se, että olisi pitänyt saada 10-15 kiloa lihasmassaa lisää. Niin, kyllä. Niin sen saa sitten, että mitä se tarkoittaa kaiken puolin, niin sitten se joudut laittamaan sitä tietotaitoa, olisi pitänyt olla enempi tai hankkia sitä muualta. Ja sitten niin, terveyden riskillä menee isommalla vielä siinä ja muuta tämmöistä, niin se rupesi tuntumaan vaan siltä, että niin, tässä on nyt nähty sen verran paljon jo siihen, mitä olisi näkemättä, niin se tuntuu, että sinne ei niin kuin, enää riitä niin kuin, oma potentiaali tai into enää siinä. Niin. Siinä. Jos olisi ruvennut maailmalla pärjäämään niin, paremmin vielä, niin se olisi varmaan sitä jatkanut. Toisaalta nyt kun tuli sitten tämä Classic Physique, niin siinä sen takia mä sanon, niin 2021 kävi jo, että minä kato, se muutti sitten sitä, kato, kun nyt mentäisikin rakenne edellä siellä. Olisi niin kuin maailmalla. Ja mulla olisi, niin, ja kato, kun ikkähän jo vanha ukko saatana. Paljon sä saisit painaa siinä Classic Physiqueissa? 95 se oli. Sä olit 181 se oli. 180 on pitkä, ja niin kun, että siihen jos minä itteni saan, niin se on rajun näköinen paino tällä fysiikalla, Suomen tasolla etenkin. Niin Kyllä. Ja se suunnilleen menee siinä Classicissa se niin painoluokka? Se on minun pituinen 180, jos minut mitattaisi, eli se pitäisi saada se, niin se oli tosissaan, että oliko se 95 vai 96. Miten se niin lasketaan siinä? En tiedä. Siinä on tietty pituus. Niin, ja sitten jos olisi 179 ollut se pituus, niin, sitten olisin saanut vain painaa 93 tai jotain. Okei. Eli se, se on kyllä raju sekin. Ei se on sullakin sitten se kiloja sinne tai tänne. No silloin, ainakin 2021, niin oli ihan kunnon työn takana se 95, niin, mutta olisi ollut kovan näköinen kyllä. Että. Niin, ja sitten kun siinäkin miettii, että sun oikeasti pitää veättää eikä koittaa tulla isona, niin... Niin. Se on rajumpi varmaan se luukki siellä. Mutta se oli semmoinen, että... Meinasitko vielä? Ootko miettinyt? Nytkin vielä. Niin tavallaan, ootko sä miettinyt kisahommaa? Niin en sillä tavalla ole, mutta en ole poissulkenutkaan, koska sitä eteen. Niin nyt kun vaikka on näin paljon antanut kaikkea muuta runtua kuin bodyreinin runtua, niin kuin sanoin, sunnuntaiaamuna oli 98, eli toissa muutama päivä sitten, kun viimeksi on aamupaino, niin 98.4. Ei tämä mennä lähteä, tämä paino kyllä sieltä poikkeaa ja lihakset nähdään viivän mihinkään, vaikka kui antaisi sinne runtua, niin se olisi niin sanotusti helppo. Semmoinen setpointti tullut hyvin tuohon. Niin, ja sitten helppo olisi lähteä, kun ei tarvitsisi lihasmassaa ainakaan tekaista älyttömästi mitään lisää kuin entisiä vähän takaisin ja sitten niin. Siitä dietille. Niin kuin sekin tulisi lihasmuistilla sulla niin. Vähän niin kuin tavallaan, kun on ollut tavallaan niin, isompi. Niin tuota, niin. Ja sitten siinä kiinnostaisi katsoa, kun pääsisi Mastersiin, niin olisi mukava katsoa, miltä ne näyttää minun ikäiset ukot niin maailmalla. Että, niin. Että kun se on kuitenkin se, että pitäisi muistaa miettiä, että tosissaan Heinosen Tommi 50 perkelee sen ropasta enää yhtä, että se on 50. Niin, että se ei kaikilla, niin, kaikilla se ei säily se semmoisena. Niin, minä en ole huomannut vielä itse mitään, ja vaikka huomasin, niin en ainakaan paljastaisi, enkä anna tuumaa kapperiksi. Mutta se voisi olla semmoinen, ja sitten kyllähän se Classic Physique ainakin teoreettisesti niin on terveellisemmin toteutettavissa. On. Varsinkin sulla, jos sä mietit, että se massa on ollut isompi melkein, jos miettii, niin se lihasmusti varmasti, ja sitten se voi olla silleen, että se reaktio on aika tehokas siihen, miten se lähtee. Niin, kyllä, just näin, ja se mahdollista semmoisen, että pystyy siinä ympärillä tekemään muutakin, kisadiettiajan vaan olisi sitten niin kuin muuta harrastusta poikki. Mutta ihan se olisi vain semmoinen niin kuin käympä nyt vähän harrastusmielessä näppäsemmässä kisavoiton. Mutta kun semmoista minä en silloin aikana kun halusin, niin en halunnut tehdä. Minä en halunnut harrastaa vaan ja käydä kisoissa, vaan minä halusin olla niin kuin paras ja mennä eteenpäin. Niin. Että jos sinä haluat sitten semmoisen harrastuksen, niin on se nyt niin, aika kallis homma, kun dietillä pitää vaihtaa asunnot ja autot ja eukot vittu. Onko se aina? niin, kalliiksi se tulee, niin halvempia harrastuksia on. Käypin vaikka perkele tuolla jossakin niin, puolisity maratonin mopolla. Se on halvempi. Mutta niin kuin tavallaan harrasteluna, niin ei se oikein enää anna, kun oot jo. Niin käynyt siinä. Onko se sitten kuitenkin, onko se tavallaan se mentaliteetti, niin onko se loppujen lopuksi se harrastelu tai se täysin ja tosissaan, niin onko se vaan
päässä se ajatus, jos sä oot todellisuudessa kuitenkin noudatat ruokavalioon, sä reenaat ja teet aerobiset ja pääset kuntoon, niin onko se lopputulos tai suorittamisen taso olisi erilainen, vai stressaat sä vaan enemmän, kun sä oot stressa ja podari. Tavallaan, jos sä vetäisit silleen rennommin, niin se voi olla... Saattaisi olla tosi hyvä tulos. Niin se vastaa vaan enemmän ja sitten ei ole koko ajan silleen, että vaakaa kyttää. Se mulla vähän tuossa kisaamisessa varmaan on, kun minusta on helkkari hienoa, että on monipuolinen, että pystyy tekemään montaa asiaa, mutta silloin se, että on yksinkertaisesti jossain asiassa paras. Niin kyllä se sen vaatii. Ja jossain asiassa paras oleminen on se helvetin hieno tunne. Jos se on jossakin paras, niin minä olen sanonutkin sen, että se tunne, mikä sulla on siellä lavalla annetta, se ykköspokaali, niin kaikkien ihmisten pitäisi saada jossain vaiheessa samantyyppinen tunne, mistä se kellekin tulee, niin kokea. On se niin hieno fiilis, että tiedät, että se tässä paras. Mutta sitten jos sä teet montaa harrastusta tai muuta tälleen, niin et välttämättä ole. Se saatat olla hyvä, monipuolinen monessa, mutta et ole paras. Se on ollut niinku kisa-ajatteluna tuommoinen, mutta niin. Yleisesti niinku nykyään mietin, että onhan se nyt piru siisti, jos ihmisellä on toimintakyky ja voimaa ja nopeutta ja kestävyyttä, niin onhan se hieno yhdistelmä. Niin ehkä sitä niinku itse ainakin ajattelee niinku puntinnostonkin ja tuommoisen podailun ohella nykypäivänä enemmän silleen, että siisti olla hyvässä kunnossa, eikä niinkään se, että niin kuin sullakin, että sä et vaan halua olla helvetin vahva ja kärsikäs, vaan enemmän, että oikeasti että se kunto on myös, että sä jaksat juosta, että sä juokset ihan. Joo, kyllä, mutta fysiikasta sen verran, että kyllä on se siisti, että rasvaton kunto. Että se on mulla aina ollut kyllä, on että vaikka lihasmassa tulee alaspäin ja muuta, niin kunto pitää olla semmoinen, että kyllä pitää olla, että onko enkeli saattaisi harppua. Meinaatko kesäksi vetää sitä niin kuin ihan... En minä mitään sen kummemmin, mulle toimii näköjään vaan tämä, kun on lisää vaan aerobista paljon, niin se kirrii sillä tosi hyvin. Niin ei ole, mulla on tosi tosi siisti kunto. Seuraat sä energiamääriä, onko sulla joku semmoinen toteutus? Kyllä minä seurailen niitä vähän aina silloin tällöin. Kyllä mulla on tietysti niin pitkän tehnyt, niin päässä se kuvaa koko ajan. Syönnit on kyllä tosi erilaisia. Siihen nähden, mikä mulla aina niin peruspodiruokavalio on, niin kuin oli puhetta, niin syön tosi eri tavalla, että mulla saattaa aamulla olla hereillä, on siinä saatan 2-3 tuntia ennen kuin käyn tekemässä jonkun, vähän riippuu onko vapaa vai päivä vai työpäivä, mutta joka tapauksessa mä syömättä aika monta tuntia siinä herätyksen jälkeen, ja sitten saattaa olla siltikin se ensimmäinen ruoka ilman hiilareita. Niin. Sitten tulee vasta sitä hiilaria vähän ennen reeniä tai sitä varsinaista päivän reeniä. Joo. Jos on kovemmat treenit illalla ja sitten sen jälkeen, niin tosi paljon, mutta mitä minä olen mitannut, niin sinne 400-500 hiilarit on ja siellä 4 tonnissa ne parhailee, niin se pitää ollakin, jos se kulutus on kova, niin mennä, mutta että sitten päiviä, jolloin ei ole, niin ne saattaa olla tosi matalalla, että mulle toimii semmoiset, moni on ihmetellytkin, että siis jotkun pikku tyttö, niin tuohon. Niin, että lepopäivänä voi olla niin. Niin, minä menen ihan täysin sen suhteen. Mulla on niin paljon ollut aina sen syömisen kanssa vähän, kun on heti vähäkkä, jos menee väkisin syömiseksi, niin tulee se väsymisongelma, että ne verensokerit pomppaa niin ylös ja ei kerki insuliinista laske alemmas, niin on se väsymys sen kautta ja sitten sitä kautta se näkyy sitten. Eli tavallaan on tottunut, vähän oppinut jo ymmärtämään sitä, että millä tavalla se, missä vaiheessa se imu on päällä, niin silloin antaa ja aika reilusti sitä. Ja reenin jälkeen se on. Just. Isoja on tosi rajuja aterioita ollut tässä yksi päivä. Se kuivapaino riisi oli 200 grammaa, siihen muutama ruisleipä, 400 grammaa paistijauhelihaa ja öljyt päälle ja litra tuoremehu. Eli se on semmoinen 2000. Tämä on hyvin, kun se on se niin. Oho semmoinen. Ja sittenhän se tekee totta kai, kun se syö tuommoisen ison aterian siellä ilta-aikaan, niin aamulla sillä on sitä energiaa kyllä. Siitä. Ja käyt sä tyhjällä mahalla tekee reeniä? Joo, käyn tekemässä ne kevyet aamuaerobiset tai kardiot tai mitä nyt tekeekään, jotka on kevyempiä reeniä, niin ne on yleensä mitä ihan... Mitä sä otat, sä niinku hölköttelyä vai mitä? Niin, jotain joku jotain kardioita, juoksemista tai assaltpaikkia tai sitten varjonyrkkeilyä tai säkkiä tai kevyttä painimista, ihan riippuu vähän. Okei, onko sulla joku kaveri, kenen kanssa niin käy yleensä reenaa vai tuut sä johonkin... Täällä on aina ohjattuja tai ei ohjattuja reeniä, on semmoisia porukkareenejä, jotka se oppii keskenään tai sitten kaverin kanssa tai sitten yksinen. Joo. Hei, treenityyleistä kun puhutaan, niin miten sä reenasit silloin aikanaan, kun sä niin kuin omassa mielessä oli parhaassa kunnossa? Oliko ryskäämistä vai lisselevyjä. Oliko?
Joo, sillehän sitä eli on pääsääntöisesti. Kyllä, joo, ja voimatasoja aika paljon ylös runtattiin, että ja menikin hänen ihan, joo. Kyllä. Että etukyykky taisi olla 170 on kutonen ollut ja se on hyvä. Penkistä näkyy, sekin on tuolla YouTubessa joku vanha pätkä, niin saa olla 90 on kolmonen ja pystypunnerusta 60 kilosilla on tehnyt joku 10 toistoa ja rintapenkkiä niillä käsipainolla just sitä sen aikoista nypytystä, niin 25 toistoa 60-sillä ja paljon kaikkea tämmöistä ja aika ehjänäkin pysyy, että se tyylin, tuntireinityylin juttuhan on se, että pysyy ehjänä, mutta. Kyllähän se, ennen kuin mennään enemmän noihin reenityyleihin, mikä nyt on hirveän väitelty ja kiukutteluaihe, niin se mun mielestä toimivan treenityylien jokaisen perustahan on kuitenkin se progressio. Kyllä. Sama miten, mutta ennen kuin mennään niihin enemmän, niin kyllähän se niin kuin kuitenkin sama millä tyylillä tehdään, niin kyllähän kuormien tulisi nousta ja niin. tavallaan nousujohteinen. Joo, mutta ja siihen aikaan kun aloiteltiin, niin eihän sitä mikään muun takia sillä käytti kuin se, että nostettiin enemmän kuin viimeksi. Niin, se vaan genetiikka määrää sitten sitä, että miten hyvin lihakset hermottaa, että millä tavalla mikäkin tyyli toimii millekin lihasryhmälle ja toimiko kellekään niin kuin välttämättä jonkunlainen tyyli ollenkaan. Ja se on kyllä totta, että se semmoinen varsinkin kun ruvetaan niin kuin vähän ronskimmin tai aika kovaakin ronskisti niin kuin moni teki, niin kuin säkin varmaan aikanaan reenannut, niin se geneettisesti hyvillehän se vastaa. Niin on. Mutta vastasiko heikot lihasryhmät ikinä? Ei, että niin kuin se tiedosti silloin, että joo, siellä on jäljessä olevia, eli ojentajat, no niin, ne ei ollut ehkä prioriteettissa korkeat. Jalat oli ja sieltäkin takareiden osuus. Joo. Rinta ja selän paksuus, niin no se paksuus luonnollisesti ja rintahin nyt vähän tulee, että yleisesti ottaa lihasmassaa enempi, niin tulee sitä paksuutta, mutta no, mikä siinä on? Olkapäät kun on niin hyvin hermottavat, niin kaikki punnerukset menee, paljon meni olkapäälle. Miten sä saat kovan penkin? No sillä, että sulla on rintakehä kaarella ja jalat luonnollisesti ajat kyynärpäitä kohti, tuonne kylkkeen, päätä nostat näin, niin ei tämä oikein ole rinnalle mikään optimaalisin asento. Kyllä. Vaan kun pää laitetaan penkki ja vatsa sisään ja rinta pystyy ja hartiat alas ja tuonne vähän käännetään tuo, niin silloin se ottaa. Eli sitä vaan haki sieltä niin kuin kuormien kautta esimerkiksi yksi hyvä esimerkki oli se, että me en voinut tehdä rinnalle kahta punnerusliikettä, koska olkapäät meni pumppiin. Eli ne ei mennyt rinnalle vaan olkapäälle. Kyllä. Eli sitten mä lähdin hakemaan eristävien kautta. No ei sitten, kun ei oikein niitäkään ihan osannut tehdä sillä oikealla tekniikalla sille lihasryhmälle, niin, sen takia se rinta jäi siellä jaloissa yleisesti ottaen, niin jalat oli, no mikä se oli, no vastaus kun kaikki muualle toimi, niin sitä vaan kovensi sitä tekemistä. Eli entistä kovempaa vaan. No ne jälkikäteen nyt kun tietää, kun on viime syksynä kävin, kun mulla on nuo lonkat häirinnyt ja silloin niin on se liikkuvuus oli semmoinen, että kun ne meni aina niin perkelleen kippeiksi ja että mikä siinä on, no lonkassa niverrikko. Niin lonkakoukistoja siis vai tuolla ylällä? Niin, siellä on niverrikko taustalla, että ei se ihme olekaan, jos ne on tuntunut, mutta että sitä kato tehdään isoja liikkeitä. Ja vielä sitten reilummalla kuormalla ja vielä reilummalla liikkeelle, että painonnostokyykkyhän on hienon näköinen ja sehän se perusta onkin niin kuin pitkälle liikeradalle, mutta että jos sä teet sen silleen, kun miettii hakkia oikein vauhdilla runtattaa sieltä ja alta sitten ylös, niin se on, siinä on niin paljon kaikkea muuta lihasta mukana ja nivelillä on sitä kuormaa versus se, että mikä se etureidelle menevä osuus on, niin se ei ollut mulle ratkaisu se koventaminen. Kun niitä kovensi, niin sitten se yleinen palautuminen heikkeni, että sitten rupesi tosissaan, niin kun, ei tajunnut, että se sitä jalkareenien kovensi, sitä vaan teki entistä kovempaa kuin ekasva. Ja sitten mietti, että on varmaan vähän laiskavaa reenaamaan, kun etelä etelässä pystyy tekemään kaksi kertaa päivässä saman lihasryhmän. Niin sitä teki vielä kovempaa. Mutta sitä ei oikein ymmärtänyt, kun etureisillehän sinä saat todella hyvän pumpin,
Kyllä. Vaikka teetkö on vaan kaikkea, mutta oletko miettinyt sitten, kun kesken reeni alkoi koskea päähän ja haukottelit ja seuraavana päivänä ei mennyt päästä sen takia sängystä ylös, että ei pelkästään, että olisi reidet kippenä, vaan kun oli kaikki muutkin paikat. Niin kyllähän se on. Eli se palautumiskapasiteetti meni niin paljon sinne kaikille muille, niin kuin lonkaan ja lonkan nivelille ja kaikkien näiden palautumiseen, kun sen varsinaisen lihaksen, koska kuitenkin niin. Se palautumisen kauttahan se kehittyminen tulee. Niin niitä olisi pitänyt fiksuntaa, niin kuin sanoinkin, että nyt tietäisin kyllä miten reenata, kun on vähän sinne hakenut niitä konsteja. Niin. Eli hyvät vastaa, joo, se on ihan sama, mullakin on ihan sama, minä voisin kaikille mennä huutamaan kovaa ääntä, että olkapäitä pitää reenata tälle. No, mulla ihan se ja sama, mitä minä niille teen, niin kun se toimii. Ja pystyn käyttämään isoa kuormaa ja pystyn käyttämään vähän niin kuin mekaanista vipuvartta ja kaikkea ja sanoo, että joo, kyllä sinä rintahi kuuluu vähän ottaa osumaan, kun tehdään penkkiä. Vaikka olkapääliikkeenä mulla olisi se. Niin. Mutta sitten ne heikot lihasryhmät, niin sinne pitäisi lähteä hakemaan taas alusta asti se, että mikä se on se liikkeen tekniikka, että se hermottaa oikein sitä lihasta ja millä sä saat sen väsytettyä. Koska jos sä osaat väsyttää sen pienellä painolla, niin silloin sä osaat se hermottaa oikein tai se hermottaa oikein ja siitä lähtee hakemaan sitä progressiota tavallaan uudestaan. Tuo varmaan noissa rintajutuissa ehkä selkein mun mielestä, mitä kyllä yleisesti on sitten heikko tai vahva lihasryhmä, niin se on semmoinen virre, kun isot vahvat punnertajat, niin painetaan leuka rintaa, niin se tulee se joustoperiaatse tästä rintarannasta. Sehän pitäisi pitää takana rintaa niin, auki, että se rinnalla pysyy. Se voi kääntää sitten myöskin sitä hartiaa siihen eteen. Ja se on aika rajallinen, sit kun säkin muutat sitä punnerusta, niin kyllä se kuorma muuttuu alussa, mutta kyllä ne lähtee nousemaan. Kyllä se tarkoittaa, että sun pitää hinkutella sitä minipainoa. Joo, eli minä olen tehnyt 70 käsipainoilla ja sitten kun tässä pari viimeiset vuodet, kun treenasin vielä bodytyylillä ja tässä 2021kin, niin sen jälkeen, niin se rupesi, no sit mulla oli 50 käsipainot kuitenkin, sinne se nousi takaisin sillä uudella tekniikalla. Ja tuntui, että rinta ja takareidet ja nämä heikkoudet meni helkkaristi eteenpäin, vaikka tuntui, että se fokus ei ollut vielä siihen reenaamiseen lähellekään semmoinen kuin mikä silloin aikaisemmin. Niin se vaan rupeaa tekemään sen työn. Kyllähän se saattaa isoallakin tuntua siellä, mutta siinä tulee niin paljon sitten kuorman liikuttamiseen vaan energiaa. Niin, eli vähän pitäisi sillä sen järkeä käyttää tosissaan, että se lihasryhmä, mikä sulla hermottaa hyvin ja mistä sä saat kauhean pumpi, niin semmoinen sun pitäisi saada kaikkiin lihaksiin se, ilman että se tukilihas väsyy ensin. Niin kuin itsellä oli se rinnan kanssa, että on se kumma, kun olkapäät aina oli pumpissa ja järkittävässä, oli se rintahi, mutta olkapäät enempi. Niin se meni sinne se palautumiskapasiteetti ja ne kasvoi enempi kuin sitten suhteessa se rinta. Tai sitten niin kuin takareisiä, en pystynyt takareidet yksinään tehtynä, mulla ei toiminut koskaan. Eli kun etureidet teki ensin ja sitten takareidet, niin sitten sai tuntumaan sinne takareisiin. Totta kai kato, kun etureisi oli väsytetty niin paskaksi, eli vastalihas. Mutta kun sitten se oli painanut niitä niin hulluna, niitä etureisiä, niin et jaksanut tehdä kuin muutaman sarjan takareisille. Ja omana päivänä ne ei toiminut. No nyt kun sitten rupesi keskittämään sitä vielä tarkemmin sitä tekniikkaa sinne, niin sitten rupesi saamaan sinnekin sitä ja heti rupesi huomaamaan siinä kehittymisessä. Eli vähän niin kuin kahto sitten sen mukaan sitä pitäisi tehdä niitä muutoksia siihen reeniin ja oikeasti jos sitä kerran haluaa ja se, sillä tasolla mitä meni, niin aikaisemmin olisi pitänyt suoraan vain kun näkee, että tämä ei toimi tänne, niin tälle on tehtävä joku muutos. Eikä siinä, jos jonkun pitäisi tosissaan sivusta kahtoa, että se koventaminen, se tietyssä vaiheessa se koventaminen ei vie kuin taaksepäin. Niin. Se joko säreet itsestä tai sitten se palautuminen erit. Mitä sä oot mieltä tuosta, kun tuosta nyt niin kuin tuntuu, että väitellään vähän tuosta, miten vaikka Pekkara ja näin, mikä on saanut tosi hyvää tulosta mun mielestä, niin mun mielestä se on tosi järkevä tapa lähestyä siihen, kun on loukkaantumisia ja se tulos on hyvä. Niin, minulla olihin tässä ajatus silleen, jos sanoit. Puhuit, että haluat sille sanoa, kato, niin kun että tähän ei nyt otettu mitään reenipätkää, kun kaikki reenaaminen on aina niin tympän näköistä. Jos te haluatte tietää, että miten reenattaa, niin katsokaa, miten Ari ja Pekka treenaa. Eli miten Ari valmentaa ja miten Pekka treenaa. Se on se oikeasti se fakta, sieltä se lähtee se homma. Mutta
minä olen adaptoitu sen aivan loistavasti, kun minä menin Ariin. Ari minun on vuosia houkutellut siihen, että tulehan käymään hänen luonaan, niin niin katsotaan niitä tiettyjä reenijuttuja. Ja minä olin tosi pitkään sitä niin kuin vastaan tavallaan. En ole koskaan ollut sille, että no miksi ei, mutta mulla oli hirmu niin kuin jämäkät omat mielipiteet sitä reenaamisesta, että tälleen se pitää reenata ja tää se on, koska tällä tavalla menee. Ja no sitten kuitenkin kun menin sinne, no sieltähän lyöttiin paljon niin kuin romukoppaan niitä, tai viettiin niitä niin kuin uudelle lähtökohdalle niitä juttuja. Ja niin kuin sanoin, ensimmäinen reeni kun kävin siellä, vaikka tehtiin tosissaan pelkistä hyvin pienillä painoilla ja lihasta jännitelle ja tälleen, niin 800 kaloria paloi siinä reenissä. Ja siitä seuraavat reenit, mitä teki, että siellä kuormat oli paljon pienempiä. Kaloreita pallaa tämän verran, jollain sinä sitten sitä kaloria poltat, eli jollain tavallahan sulla sykkeet nousee ja jännityksestä tulee. Ja seuraavana päivänä oli lihaskipua, mutta eipä ollutkaan semmoista samanlaista kuin ennen, että tuntui, että koko kroppa olisi ollut, kun olisi hakattu. Kato, kun se kohdistuu sille kohden lihakselle se reini, eikä sinne sitten niin kuin muualle. Ja aina piin huolen, minä joka kerta menin semmoisella asenteella salille, että no katsotaan nytten toimiko se tämä tyyli, että niin onhan se nyt selvä, että niin minun et huija, että niin että kyllähän perkele pikkupainolla minä en mitään pum. Niin aina piti ihan sitten sarin jälkeen kääntyä kahtomaan ja että näkiköhän kukka kun hävettää, kun perkele on ihan pumpissa, ihan oikeasti peilissäkin näkyy, että kun on pumpissa ja painot saattoi olla ihan. Ensimmäinen yksi hauisreeni oli, niin tein 4x20 toistoa tangolla. Niin. Niin saatana hirveässä pumpissa oli. No totta kai tietysti hyvä lihasryhmä, se on aika helppo tehdä. Mm. Mutta niin, ja seuraavana päivänä lihaskipua. Kun teki vaan tosissaan tarkasti sillä ja mietti sen sillä lihaksella. Jaloille sama homma, prässiä alakun pienillä lyhyillä liikeradoilla. Että haasto joka kerta sen, että saatko yhtä hyvän tuntumaan, mutta joka kerta yritin vähän lisätä sitä painoa, että pysyykö se vielä sillä samalla hyvällä tekniikalla. Ja sillä tavalla kasvatin koko ajan niitä painoja, samalla kasvatin vähän sitä liikerattaa, kun se alku on otettava niin, lyhyemmällä liikkeellä, kun sä opetat sitä hermotusta. Niin, sitten sä lähdet laajentamaan valoasti sitä. Että se pysyy siellä, koska jos sitä ei silleen saa rakenna, pienestä lähde rakentamaan, niin se ei opi sitä. Ja alakurssin voi tehdä sarjoja paljon, kun painot on pieniä ja lyhyillä palautuksilla ja useammin mahdollisesti jopa. Mutta sitten kun sä alat saamaan sieltä enempi irti ja liikeradat pitenee, painot kasvaa, niin sitten sä harvennat sitä reinitahtia siinä ja sitten sä alat huomata, että jumalauta, nämähän rupeaa ottamaan osumaa tähän ja alkaa tulla pumppia ja sitten saat sitä kautta sit sitä kehittymistä. Niin kun tossahan on, totta kai se on, kun aloittelija tai muutaman vuoden reenannut, niin ensisijainenhan, että opetellaan perusliikkeet hyvillä liikeradoilla ja kontrollilla, mutta tuo korostuu tuo pointti varsinkin, mitä sä sanoisit, että jos sä kilpailisit, niin sä reenaisit järkevämmin nimenomaan niitä heikkouksia. Niin. Eli että se, jos se niin kun oikeasti paskalihasryhmä ei ole vastannut omasta mielestä siihen silleen, kun se tavallaan olettaisi, että pitäisi vastata, niin tuohan järkevä tapa, että sä ensisijaisesti opettelet, että se menee perille. No idioottihan siinä on, jos semmoisella tasolla kilpailee. Nyt eikä puhutaan nimenomaan siitä, että kun vaikka niin kun säkin oot kilpailut tai kun Pekka, että kun se tarkoitus on niin kun pro-puolella pärjätä ja saada sitä niin kun oikeasti sitä niin kun fysiikkaa laadukkaaksi jo hyvää. Niin. Pekka voi lähteä milloin tahansa roimimaan olkapäitä ihan millä tavalla tahansa, niin se kehittyy kyllä, mutta sitten se on myöskin siinä se, että jos se sillä sä roimii niitä, niin siellä voi olla sitten tosissaan, että siellä on niitä muita lihaksia myöskin mukana. Sitten se on sitä kokonaispalautumisesta kiinni, että se ottaa sieltä sitä poikkeen. Ja silloin ne heikot taas on huonossa asemassa, kun sitä on paukutettu niitä huippuhyviä liharyhmiä hulluna. Ja sitten sinne heikoille ei pystytä antamaan samanlaista leipää. Niin se on vähän semmoista niin kuin kouluttaa sitä lihasta pikkuhiljaa. Ja sitä myöten niin se voi olla ihan erilainen lähestymistapa eri lihakselle. Erilainen, täysin erilainen treenitekniikka voi toimia kuin toiselle lihakselle. Kaikkea ei pitäisi samalla lailla reenata, jos ei ne vastaa samalla lailla. Niin. Sehän on vaan tyhmää, että sun pitäisi tehdä tietyllä lailla kaikki, koska se on vaikka vahvuuksille toiminut. Ja kuitenkin reenaamisessa, jos niin kun, että pallotellaan ajatuksia, niin siinähän avoin näkökannalle kannattaa olla. Eli jos sä haluat kokeilla jotain ja
aina kannattaa, vaikka olisi kuinka pärjännyt ja menestynyt jossain, niin voi kuulla ja oppia jotain ja kokeilla, niin sitä aina poimia, tietysti, että niin, tämä oli hyvä. Että kyllä. Mitsi, oliko se hyvä? Niin. Sillä se on, niin kuin, ei siinä ole semmoinen ikinä, että sä oot joku semmoinen sensei, että nyt mä oon niin kuin kaikki tietävät niin. Tässä. Että mä oon Suomen mestari, että älä sä mulle sanoa tästä. Eihän se silleen voi mennä. Niin, ryhtihän se on kaiken kaikkiaan. Tässä nyt tietysti on nyt ryhdistä hankalaa puhua, kun tässä rähnätä, että miten sattuu tässä istumessa. Mutta pääasiassa, kun mietitään, minä olen aina sanonut, että kun otat nyt Arskasta, Schwarzeneggerin, vanhan Schwarzeneggerin mielikuva otat itsellesi päähän, silloin kun se ei flexaa, vaan se on paikallaan. Sä otat sitten Ronnien Coleman siihen vierelle, niin eikö tule tämmöinen mielikuva, että niillä on pirun pitkät kädet ja semmoinen, niin kuin, että miten ne on niin kuin, semmoisia rennon näköisiä. Mm. Ja sitten otan vaikka tuo Markus Rule siihen viereen. Niin, eikö ole hirveä ero? Niillä tuntuu olevan, että ne on, kato, niillä on ryhti niin hyvä. Niin, kädet niin. On täällä, kun ryhti on hyvä, vaikka leveä on selkä, mutta se käsi leppää siellä vieressä, hartiat on alhaalla, rinta on pystyssä, pää on pystyssä. Mm. Sitten kun on niin kuin joku meikäläinen tai muu, niin se on vähän tämmöinen. Etuolkapäät täällä eessä, vähän ryhnöttää pikkusen. Selkä osataan pitää, kun se on opeteltu, niin. Se osaa pysyä alaselkä aina suorana ja muuta, mutta muuten voi olla pikkusen tämmöinen. No, lähdet tästä tekemään mitä tahansa liikkeitä, niin kaikki on olkapäillä. Niin. Kun se etäis olla se. Ja jos ei ole luonnosta se ryhti tämmöinen hyvä, niin sitä joutuu tosi paljon korostamaan niissä liikkeissä. Niin, opettelee sen. Ja Colemanilla ja Arnoldilla ja näillä oli se jo luonnostaan, niitä ei tarvitse miettiäkään sitä. Senkin kun kahto, kun Arno tekee jossain videolla tai kuvassa vinopenkki, se on täydellisen näköinen se. Niin, tai levityksiä, niin. Lattiaan saakka painot, kun tuntuu, että on niin hyvä niin, se niin. Liikelaajuus siinä. Et se, tietysti rakenteellisia eroja on niin paljon ja kyllähän se, onhan se ihan kun rakenteellisesti miettii, että sun vahvat olkapäät, niin yleensä se dominoi siinä lattialinja. Vastaavasti, jos on paksu rintakehä, niin olkapäät ei niin hyvin niin. Sitten käskytä, ja sehän pitäisi jotenkin lähteä paikkaan. Niin. Tietysti en mä tiedä, onko ne niin oleellisia lähteä tosi tarkasti puristelee ja kuormia karsii, jos sä kilpailet, mutta tietysti jos haluaa fysiikkaa parantaa, niin kyllä silti ehkä. Ja ihan alakku ei ehkä kannata miettiä, kun paukuttaa vain perusliikkeitä kaikkia ja vähän niin kuin voimatasoja ylöspäin, mutta heti kun huomaa, että nyt joku ei toimi samalla tavalla kuin toisessa, niin siihen sitten se tekniikan korjaus riittävän ajoissa, että se ei niin kuin kerki karata pahaksi epätasapaino sitten. Mutta pohkeille ei toimi tuokaan. Ei toimi mikään. Niin aikaa kehittyy. Kaikki parhaiten on ruvennut kehittymään nyt, kun tekee näitä kamppailuhommia ja juoksee ja muuta paskaa. Niin moni sanoo, että kun portaita juoksee tai juoksee, niin kasvaa. Sitten olet raskaassa sarjassa kisaan, niin treenaat 20 vuotta. Ei muuttunut mihinkään. Mitä sä oot mieltä niin tämän sosiaalisen median kautta yleisesti, vaikka sehän korostuu hirveästi. Kyllä nyt fysiikkalajeissa, kun siellä jaetaan tietysti fysiikkakuvia, niin kyllähän se harrastelijalla saattaa tai vaikka elämäntapaa muuttua, niin vähän muokata sitä psyykettä, kun ajatellaan, että ikään kuin kaikki olisi niin kuin kisakunnassa, ainakin sinnehän jaetaan kohokohtia, että onko se laji muuttunut, että säkin kisasit, niin ei silloin ollut. Niin no ihan ensimmäisenä, mulla on ihan liian vähän niitä seuraajia, me lopetan koko somehomma saatana, niin. Ei tässä ole mitään hyötyä, kun ei tule fyrkkaa. Paljon sulla oli joku kuussa? Instagramiin, siihen minä panostan, niin vähän vajaa 8000 taittaa. TikTokiin tulee 10 kertaa nopeammin niitä, kun tehnyt jotain. Miten se toimii? Sinne sun pitää tanssia sinne. Joo, onhan se somehomma, joo. Ei sitä silleen sä hirveästi siihen aikaan. Se alkoi tulla se, minä olen Instagramin 2013 mennyt. Silloin se alkoi tulla. Ja se on vähän näitä nykypäivän vitsauksia vähän tuo, että ihmiset määrittelee itsensä sen perusteella. Eihän se nyt tässä se voi sanoa, että näin aikuisena mihin niin paljon hetkauta, kuka siellä onkin ja minkälainenkin siellä on. Mutta sitähän se on, että se on itsensä markkinoimista, jonkun bisneksen markkinoimista, niin aivan loistava alusta, ilmanen markkinointialusta. No, mutta niin pitäisi se muistaa, että sinnehän yleensä ihmiset tuo vain pelkkää parasta puolta itsestään tai yrityksestään tai toiminnasta, että, niin, että niin ei se ehkä aina ihan semmoista välttämättä ole. Ja toiset panostaa enemmän siihen, minkälaisia kuvia saapi aikaiseksi. Ja muistamme näihin silloin kisa-aikana, että niin pyrki välttämään sitä, että ihan hirveästi tuijottelisi niitä kuvia, niin. Kuvia kun siellä todella kovalta näyttää porukka. Niin, somessa.
Niin, ja sitten lavalla pyyhitti. Mutta lavalla voitti, niin eikö se riitä? Niin, no silläpä justi se. Lavalla tuossa kun... just puhuttiin, että kun jollakin saattaa olla 500 seuraajaa ja se on moninkertainen Suomen mestarilajissa ja niin. Sitten joku on ostanut 10 000 seuraajaa, kun niitä saa parillakin tällä niin. Mulle tulee monesti viestejä, että osta 10 000 seuraajaa, niin sitten sä saat tykkäyksiä, niin oot sä sitten niinku parempi salirakemiin, vai mitä, onko se semmoinen kisa, salistatus, kisa, et paljon seuraa? Ei se varmaan ole, mutta kyllähän minun täytyy, senhän minä sanon, että jos sinä olet urheilija, joka haluaa sponsorointia ja muuta, sulla pitää niin olla. Tämä on se työkaluhan se on. Kyllä, ja siihen kannattaa panostaa. Ja ehdottomasti, ja etenkin, ja sit jos on yritystoiminta tai muuta, niin tämähän se on se työkalu, kyllä. Mutta että vaikka se olisi kuin epämukavuusalueella siinä pyöriminen, jos olet sponsoroitu urheilija ja haluat sponsoroiduksi urheilijaksi, niin siinä on vaan tehtävä senkin kanssa töitä. Että ei ole välttämättä kaikista kamera eteen, mutta sitten elää ihmettele myöskin sitä, että jos et saa sitä kautta sitten sponsorisopimuksia, jos sulla ei ole sitä näkyvyyttä, voi sitä sitten jollain muulla tavalla mahdollisesti, mutta ei äkikseltään tule mieleen, mitä itsekään osaisi tarjota. Tarjota tuota yrittäjälle kuin muuta kuin sitä näkyvyyttä. Pienissä kylissä ja muuten niin kuin Toni oli hyvä, Kohosen Toni on hyvä esimerkki, kun se tunti Savonlinnasta kaikki, niin nehän otti oikein yrittäjät kilpaili siitä, että etkö ole lähtenyt tonniin, minä sen laitan Tonille tonnin, niin tota, paljon sinä laitat tyyliin tämmöistä, että, niin tota, että siinä pienemmillä kaupungilla tehdään sitä, että ihan jo sen takia, kun se on mukava tukea urheilijaa, mutta että kyllä sieltä jonkunlaista näkyvyyttä tai vastaavuutta haluaa, siksi ne hiihtäjätti aina niitä suksiaan tuossa pitää vieressä, että Rossingol, onko se sepsymerkki, niin kyllä. Näkyy. Niin. Mut tavallaan sitten onhan se vähän myös väärin, että sitten ihmiset sillä lailla liikaa ehkä määrittelee mun mielestä, siinä on vähän semmoinen joku ainakin osalla semmoinen status mielessä. Onhan se kai jonkunlainen. Mulla on enemmän seuraajia kuin sulla. Niin kuin sanoin, että tälle aikuismaisena ajattelutavalla eihän sillä pitäisi olla minkäänlaista hevonvitua. Ehkä niin töitten takia niin urheilijana tai vaikka yrittäjänä tarvii, niin käytännössähän se on merkityksetön. Niin. Jos sinne haluaa jakaa jotain, ja, niin sitten se on niinpä. Ihan ok. Mutta... Niinpä, nimenomaan. Ja... Ei, täytyy sanoa, että ei ole itsellekään sitä, ei ole minkäännäköistä. Minä ehkä olen siinä kiikun kaakun, että se alkaa, minä tykkään sitä tehdä ja teen sinne omanlaista juttua ja se on kiikun kaakun vähän siinä, että niin tota, siitä saattaisi oikeasti ruveta tulemaan jotain taloudellista ei hyötyä. Ihan suoraan sanottuna yksi syy on, minkä takia YouTube-hommia hikin teen, koska sekin on semmoinen, että sieltä niitä painostuloilla aina siellä jonkun niin tota, kyllä siellä on jotain. Kinkkupaketin käypi hakemassa, mutta toisaalta siinä ei ole, se ei ole mulle myöskään väkinäistä. Ja sitten se tuntuu aina hyvältä, kun ihmiset, sulla on tietysti tietyt seuraajat ja muuten en tykkää seurata, että kyllä. Ennen vittuille saa seuraavaa ihan sen takia, että tykkää, niin, tota, niin. Tota, tuota, niin sitten on jotakin tuota, mitä pystyy antamaan sinne päin, koska ihan ei se niinku mukavaa, että jollekin voisi olla jonkunlaisena semmoisena, niinku tota, josta joku saa jonkunlaisia apuja, hyötyjä. Tämä suomalainen, niin kuin oli puhetta, tätä vähän semmoista negatiivista kyynistä kyttäilyä, eikä tämmöistä, mutta jos yrittäisi edes jollain tavalla, niin. Ihan voin sanoa, niin kuin tuota, miksikä se sanottaa, vilpittömästi, että niin kyllä siellä on ihan semmoinenkin. Ei ole väliä olla kamera edessä, vaikka aika loistavaa tässä onkin, niin tota, ei ole mikään pakko mutta niin kuin olen sanonut, on tuonut ammattia, niin ne kiinnostaa ihmisiä ja nuo jutut sieltä ja sitten tuo salihomma ja monenlainen, niin. Ei minusta se hullumpakka ole, mutta että, niin kuin sanoin, kyllä siellä on sitäkin kanta, että ei sitä huono homma ole, vaikka sieltä jokinlaista eteen, niin jos yritystoimintaa mullakin pientä siellä on, niin jos siitä jotakin hyötyä siihen saa. Totta kai, ja mun mielestä tuo YouTube varsinkin on semmoinen aika sukupuuttoon menevä homma, että sinne tehdään niin kuin vaikka reenisisältöä ja ihan semmoista, niin kuin säkin laitoit reissusta just, että etkö sä tehnyt montakin jaksoa sinne, monta sä teet? 17 pätkä niin, on. Se ollaan vieläkin tulossa. Niin, on kato nyt täällä, ei Suomessa oikein on tullut. Siellä videoita. Joo. 3 kuukautta. Se oli innostu siihen editointihommaan silleen, että hyvä, että reaaliajassa tullut välillä. No, mun mielestä se on jotenkin rentouttavaa ja kivaa tehdä. Tällainen podcast on helppo editoida, ei tarvitse kuin tauottaa. Niin. Mutta se on kivaa sitten, kun se oppii. Niin on. Se on jotenkin semmoista niinku, tavallaan niinku, muuten vaan niin. Tekee. Se on kivaa. Ja
onhan se kivaa, kun siitä saa sen palautteen, että hyvä, hyvä video. Tai varmasti sullakin niistä tuli, että kivaa katsoa. Niin, niin. Varsinkin, kun sä Suomessa oot tuolla pakkasen keskellä ja katsoit, että ei tuo lämpössä. Joo, ja sitten sitä, että mitä tykkää itse tehdä ja mistä minäkin tykkään katsoa motivoivia ihmisiä. Nehän toistaa samoja juttuja aina ja aina, mutta sehän se onkin motivoivaa. Merkkele niin. Tuo se saatana painaa aamulla vareenamaan, olipa mikä tahansa, ja sinne se vaan kampeaa. Ja niin, niin se motivoi itseensä tekemään sitä. Niin, ja se on se. Ja sitä, että kun siihen pystyy sitten, jos se vaan haluaa. Niin, niin se on vaan semmoinen, se aina enemmän ja enemmän motivoi myös tehdä niitä videoita, kun se saa sitä, niin kuin se nostetta, se kanava niin sanotusti siihen alle, mutta pikkuhiljaa. Laittakaa tuosta ehdottomasti Mikoltakin, sullakin on YouTube-kanava. Ja joo. Sinne saahan tilaa. Ja paljon sulla on siellä nyt tilaa? Ei, YouTubessa mä oon alkoi 2500. Mutta sä et ole hirveästi, sulla tulee pitkiä taukoja välillä. Niin, niin ja sitten tosissaan, kun nyt vasta varsinaisesti aloitin, mullahan siellä niitä ikivanahoja jostain, niin. Niitä. En minä koskaan ollutkaan varsinainen tubettaja, kun nythän minusta vasta tulikin tämmöinen tubettaja, mutta niin niin sehän ei korreloi se välttämättä se seuraajamäärä. Helpottaa vaan ihmisiä, että jos ne seuraa, niin ne näkee aina, että tuleeko niin, se uusi video sinne. Että subscribe! My sanoa. Channel, se motherfuckers. Sanoa. Jos mietitään tähän niin kuin loppukontina noita, sä nyt kun oot ollut niin kuin, ja oot vieläkin hyvässä kunnossa, silleen tosi iso, oot ollut kisa-aikoina, niin miten sä, mikä sun mielestä on niin kuin oleellisinta siihen, kun halutaan se semmoinen hyvä perusta rakentaa? Jos mietitään, että ne junnut nyt kattoo, että se on Mikko on seuraillut, että perkele mä haluan. No jonkun sortin painoharjoittelua kannattaa tehdä. Mitkä ne perusteet niin että sarin, kerrotaan istua, Counter-Strike ei. Joo, ei, kyllähän siis ihan tosissaan on, että ensinnäkin me suosittelen tosi oikeastaan kaikille, joka vähäkkä kiinnostaa, että se harrastaminen on semmoinen, tämä on se juttu, halusipa sitä kisata tai mitä, jos ei vaikka halukaan kisata, mutta siihen uhraat paljon aikaa. Kyllä. Niin, niin ottaa ihmisen yhteyttä, joka tietää sinua paremmin niistä asioista, eli valmentaja, joka ohjaa sinua eteenpäin siinä hommassa. Se on ensimmäinen. Minä reenasin 11 vuotta. Ennen kuin otin valmentaja, ehkä vähän olisi voinut aikaisemmin ottaa. Veikö se seuraavalle tasolle? Ei, niin ei ihan. Niin. Ruokailu muuttui ihan täysin, aivan täysin. Niin. Okay. Niin, niin, siis mikä siinä oli isommat muutokset? No oikeita ruoka-aineita. Niin. Että se ei ollut vain sitä, että mitä sattuu. Mitä? Niin, no, totta että se on ollut yllättävänkin päin persettä se, mutta paljon on syöty. Ja on siellä kyllä näköjään tuloksia tullut, että ilman ruokavalio-ohjeita ja muita ja 200 on turkettu penkistä ilman enemmän valmentajia, että on siellä niin, niin, osattu tehdä ja on lahjoja tietysti. Mutta että kyllä. Sitten se lähtee menemään sille oikealle raiteelle ja unohtaa sitten semmoinen ajattelutapa, jos se siltikin kiinnostaa niin paljon ja panostat kaiken, tai haluat panosta, niin et sitten ajattele tälleen, no enpä kun minä, kun mulle kun välttää tämä. Niin. Eli tavallaan moni saattaa jostain varusteesta, joo, polvilämmittimet maksaa 120 € kun ostat molemmat. No enpä minä, kun mulle kun mulla kun välttää tämä. Minä kyllä tarvisin tämä, ja kun minä reenaan saatana 7 kertaa viikossa, niin, niin mutta kun eipä kun minä kun en. Sitten panostan niihin varusteisiin ja valmentajien laadukkaisiin ruokaan, laadukkaisen salliin, siihen seuraan, reeni seuraan, tämmöiseen, niin se vie aina vaan koko ajan eteenpäin ja motivoipi omalla tavallaan eteenpäin sitten myös. Säästää aikaa. Se, mietit se, että kyllähän sitä vaikka on tulosta saanut nuorena, niin kyllä siinä menisi monta vuotta, että kun saisi joku sanoa, että tee tälleen. Niin. Niin sitten, kyllähän se varsinkin siihen aikaan, kun saat mitä sä oot joku 5 vuotta vanhempi kuin mä, niin säkin oot alkanut reenaa, niin ihan silloin perhana, kun jotkut, onko jotain podauslehtiä katsottu. Niin, sä, se oli. Et sä oot netistä voinut katsoa, että kulma niin soutu, miten tehdään. Se on katsottu, että siinä on joku niin, riuttanut se. Ja sitten on ruvettu rykiin rautaan. Mut mulla oli tosi pitkää semmoista, minä tiesin, että tämä on se juttu ja tätä tullaan tekemään, niin en silti ottanut mitään valmentajia tai en vienyt sitä sille seuraavalle tasolle, kun ajattelin, no enpä minä kun en iliki tai enpä minä mulle kun välttää, kun onhan se olovinna hienoa olla täällä kylällä semmoinen, joka penkkaa 200 niin kuin sanoja ilman mitään, mutta se tie on semmoinen, että se vie joko siihen, että sulle tulee todella epätasapainoinen fysiikka ja sitten telot itsesi. Tätä meidän ikäluokkaa on niitä 200 punnertajia ollut vaikka kuin paljon vaan missä kunnossa, niin nykyään on, kun on revitty kaikki paikat ja paskaksi. Ja rinnat reveen. Niin. Sullakin muuten, tai onko sulla reveen? En tiedä, onkohan se ihan reveinyt. Revähtänyt. Vai miten, kyllä siihen pieni jälki tuli.
ja vaikutti vähän fysiikkaan, mutta aika vähällä on päässyt. Niin. Perus. Itse asiassa alaviistopenkillä, penkissä Smithissä, jota en ollut sitä ennen aikaisemmin tehnyt, ja hirveellä hypyillä tyyli 60 kiloa, 90 kiloa, 140 kiloa tämmöisillä hypyillä. Ja varoitteli vähän, että ei rusahtanut kunnolla. Kyllä se vähän rusahti, mutta mustaksi se ei mennyt. Joo. Mutta niin, se ei ole häirinnyt kyllä noissa, että minä olen ihme ehjänä pysynyt. Mutta, nuo tota, niin kuin, tommoset, niin kuin apua siihen, jos se ei just näin, että sä saat siihen niin kuin oikeita niin kuin tuota, opasteta eteenpäin, että sillä yksinään tekemisellä ja nykyään on tietoa joka paikka täynnä, mutta sitten että osaat suodattaa se oikein. Niin rohkeasti poimii niin, sitä niin kuin tietoa. Niin. Valmennat sä itse? Valmennan niin pienessä määrin. Niin sunkin ottaa joo, yhteyttä, kyllä, jos haluaa. Ei, totta kai mainitaan se, ei se mua. Joo, teen ja tuota. Mulla onko siihenkin vähän omanlainen tyyli, että niin, se on aika henkilökohtainen se minun. Onko sulla yksilövalmennettavia? Niin. Joo, no niin, se on se minun se tyyli, on ja sitten se, ne yhteistreenit on se juttu. Joo, eli täällä Joensuun suunnalla. Niin tuota, joo, koska siinähän sen selkeäten opetat. Kyllä, se on, siinä voi antaa sen, etänä voi tietyn määrän, mutta aika rajallinen. Esimerkiksi tätä kamppailuhommaa, jos nyt miettii, jos minä haluaisin tässä lähteä kisaamaan tai muuta, niin mulla on jo selkeästi tiedossa, olisi kaksi ihmistä, kehenkä ottaisin jo yhteyttä. Joo. Jonka kanssa, jotka vaikka vettävätkin yleisiä reenejä, niin saisivat ruveta vetämään henkilökohtaisella. Minä olen toisen kanssa ollutkin, kun tämä Jimi, joka omistaa tämän salin, minkä tilassa ollaan, niin kamppailuvalmentaja täällä, niin on ollut töissä hänen kanssa kollega, ja meillä oli ruokatunnilla mahdollisuus, meillä oli laitoksella painitilat. Niin, se vei ihan törkeänä eteenpäin se, että me vain samoissa työvuorossa käyttiin vähän. Hän vähän opasti siihen, mutta totta kai reenasi sille, että hänestäkin oli hyöty, eikä vain seisoskellut siinä. Niin, totta kai. Se vei ihan järkyttävällä loogilla eteenpäin sitä hommaa. Niin, hommatkaa ihmeessä itsellenne asiantuntijoita tai asiantuntijoita, valmentajia ja muita. Niin. Kaverit on semmoisia, että joo, kyllä ne neuvoo, mutta ei ne kaikkeen pysty nekään, eikä aina kun sä löyt vähän rahaa kiinni siihen, maksakkaa kerralla ne valmennukset, niin sitten ne ei jää roikumman se rahan maksaminen, eikä sitten sit sulla tulee niin kuin siihen tulee se motivaatio, että pirohan minähän löin tähän rahaa kiinni, niin nyt otetaan tästä kaikki irti. Sijoitus itteensä, se ei ole sille ajanjaksolle, se on enemmän loppuelämäksi oppia, niin, jos sä otat fiksun avun siihen. Niin ei se ole sitä, että sä otat vaikka sinulta 3 kuukauden avun siihen, että se on 3 kuukautta ja sitten niin, sä köyhit kädet ja se ei osaa mitään, vaan se tarkoitus olisi opettaa sen, että voi myös jatkaa. Se on kuitenkin aika henkilökohtainen suhde monesti valmentajan kanssa, niin kannattaa semmoinen ihminen, kenen kanssa tulee toimeen. Minulla on nämä hikkitä näidenkin kanssa ottaisin yhteyttä, niin ne on kavereita jo valmiiksi tavallaan. Monista minun valmennettavista on tullut minulle kavereita ja tämmöisiä, että minä itse tykkään sillä tyylillä tehdä enkä kovin kaukaisesti. Ja sitten myöskin, jos minä olen jonkun kanssa tekemisissä, niin kuin esimerkiksi Ari, synkkaa ihan helvetin hyvin. Henkilökemia on kaikkein eniten. Se on tavallaan se vuorovaikutus on semmoista niin kuin hyvässä hengessä. Silleen, mutta safkasta, mitä siinä heittäisit semmoista vinkkiä nyt? Koska yleensähän se on se aloitteleva vaihe. Sanotaan nuoret tytöt ja pojat vaikka tai nuoret aikuiset, jotka nyt lähtee tavallaan uutena siihen harrastamiseen. Niin mikä se sun mielestä on perusteet siihen? No pääsääntöisesti kaikki nuo perus nuorten energiajuomat ja tämmöiset, pääsääntöisesti hevon helvettiin kaikki, niin just tämmöiset nokot, satanan kusilitkut, niin helvettiin ja lisäravinne ajattelukin pääsääntöisesti poikkeen sillä tavalla vaan, että mietti tärkeänsä palkkari, että sinne tietysti voisi saada jotakin hyvin imeytyvää proteiinia ja sitten jonnekin mahdollisesti lisänä, mutta että lähtee se rakentamaan sitä peruspohjalta, että toimiko se hyvin, ja sitä koe ajaa ja testailee sitä riittävän paljon. Todennäköisesti se toimii 80% ihmisistä se, että syyvä aamupala, lounas, välipala, joka ei ole mikään kahvia ja kakkupalainen, vaan ruoka. Ruoka ja sitten niin lounas, ei kun tuo päivällinen ja iltapala ja sinne sitten se palkkari. Lisäännöllisyys. Niin, ja riittävän ronskisti syöpi sitä, jos ei ole nyt niin kuin lihapulla lähtissä ihan, että mikä on vähän painoa. Mutta jos on painon kanssa ongelmia, niin sen takia vielä suuremmassa syyssä sitten siihen sitä joku valmennus. Mutta jos ajatellaan niin kuin minun aikaan kaikki meidän
nuorena oltiin miehet, niin oltiin semmoisia läpipaskoja ja helvetin laihoja, niin kaikkein tärkeintä ja nuorelle, kun se kuluttaa jo kasvamisen niin paljon, siltikin vaikka on 20, niin kuluttaa paljon, niin että syö vaan paljon ja puhtaista ruoka-aineksista, että sitä tietoa onneksi on paljon saatavilla sitä, kyllä, että mitkä on niitä hyviä, niin ihan perusruoka-aineksien ympärille ja reilusti vaan niitä ja karusti vaan eväitä kantaa mukana, että silloin sitä tulee riittävästi syöty, että sinne koulunkin, kouluruokaa ei kannata jättää välistä, mutta sitten jos on pitkiä päiviä, niin se on se välipalan paikka, niin se veettää sitä varastetusta tupperwarian kopiosta, niin tota sitten kylmänä se eväs. Niin ja niin kuin nuorena se mun mielestä haluan tohon lisätä, että se niin kuin, ei 15-vuotiaana tarvii olla tai 20-vuotiaana mikään revitty koko ajan, että se perustahan pitäisi luoda sinne, että uskalletaan syödä ja reenata raskaasti ja se on aika kyllä, kun se kiristetään. Kyllä. Totta kai se ylipaino, niin pitää se pois saada ihan terveys. Niin justi se. Ja se vaste on parempi. Kaikista karamelleista ja tämmöisistä minä olen sanonut, tietysti minun on helppo sanoa, kun mulla ei ole se makkee semmoinen, mutta niin tota, ja paskaruoka muutenkin, niin ansaitkaa se. Tehkää siinä kova jumppa alle ja syökkää sitten sitä. Eihän sitä niin kuin ihan nuorille kersoillekaan anneta, niillä on kerran viikko se karkkipäivä, niin miksi aikuisen pitäisi saada mussuttaa, jota saatana pullaa joka päivä. Niin, se on ansaitse se. Tee sille jotakin, että se saat. Sillä se helpotat sitä, että se fysiikka pysyy kunnossa ja muuta. Niin pikkusen vähän sinne niitä rajoja itselleenkin. Niin, no, vähän niin kuin itse muokkaa semmoisen terveen suhtautumisen. Niin. Että nyt on koska hyvä. Onhan se aikuisena elämä niin raskasta, kun lukee töissä ja pitää käydä sielläkin vaikka ei huvittaisi. Ja sitten niin tota, pitäisi tehdä sitä ja tätä ja pennut rääkyy. Niin on se hyvä, kun 9 jälkeinen riivanat on nukkumassa, niin laittaa Netflixiä ja syödä suklaalevy. Kun kukaan ei tiedä eikä näe, ja paitsi itse, niin ansaitse se suklaalevy. Kyllä aika rajusti pitää tehdä ennen 9, että se suklaalevy sopisi yle, mutta kuitenkin. Mutta aktiviteetti, se niin. Ei istu ja syö vaan. Niin, eli pikkasen vähän sitä nostetaan sitä tätä kansanryhtiä perkele, eikä tuolla vaan maata kuin pullamössöty. Onko sulla loppusanomisia? Haluatko sä sanoa jotain tyhjentävää vai tyhjentävää? En tiedä, tämä oli aika hyvä tämä lopetus tuohon tämmöiseen jämäkkään ryhtimäisyyteen ja näin. Ei mitään. Sano somekanavat löytyy, varmaan nimellä löytyy. Niin, Instagram minun nimellä Mikko Ovaskanen ja YouTube on Mikko Ovaskanen. Siinäpä ne taittaa ne isoimmat olla henkilökohtaiset numerot, niin tota, niitä en jakele. Kyllähän ne löytyy ennen se kuitenkin jostain. Mutta, mistä tosissaan sieltä Instagramiin ja Facebookiin mulla on, niin sieltä yksityisviestien kautta saa, jos haluaa vaan yhteyksiä tai minne tahansa. Niin, kyllä me luen ne, niin tuota, jos haluaa vaan tuota. Vaikka valmennus. Niin justi sen, niin. Kiitoksia. Kiitos. Ei mitään. Lissee levyjä ja os. Moi.